Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa sunnuntai-päivää. Kylläpäs taas on tää lähetys hitaalla. Voi helvetti. Katsotaan, niin toimii jotenkuten. Ääni siis. No niin, joka tää tästä lähtee. Päivitin taas tämän Windowsin ja heti ollaan ongelmissa. Mä pannaan toi kiinni ja tuolta, niin jos se antaisi vähän arvoa. Morjesta vaan Liisalle. Liisa siellä hätäilemässä heti kun saa vaivalla tehtyä tätä. Mikä ominaisuus ei ole käytettävissä? Mitähän se tarkoittaa? En tiedä. No, ei kai sillä. Vähän huonosti tämä pyörittää kieltämättä nyt, mutta ei voi mitään. Tämä läppäri on tiensä päässä. Näin se käy. Sunnuntai sumuinen ja hidas päivä, niin no joo, voi sen noinkin ajatella. Eli mä otin aiheeksi ton Erika Wigmanin kappaleen. Tuli katsottua se tänä aamusta. Niin kysytään Liisalta ensin, että millaisia mietteitä se sulla herätti tämä Erika Wigmanin kappale. Mitä Liisalle tuli mieleen, ja voi olla, että minä jopa arvaan, mitä Liisalle tuli mieleen. Joo, nyt ei ole paljon ehtinyt livettää eikä tekee videoita, on vähän muuta projekteja tässä, mutta nyt on tässä. Liisa ei ole kuunnellut. No joo, en toki siitä voi mitään sanoa, koska itsekin kuuntelin vasta tänä aamuna sen, mutta. Olisikohan tästä jostain vähän muutettua tuon kamera-asetuksia, että ei tosta. Niin ei. Katsotaan, jos olisi kamera-asetuksia muutettu, että tämä vähän ei näin paljon tökkisi. Tuolla olisi yhdet asetukset. Eli kamerat. Tuossa. Niin. Perusasetus. Kirkkaus, kontrasti, terävyys. Pannaanko sitä vähän alemmaksi? Auttaako se sitten? Tässä se toimii mutta paljon paremmin kuin tuonne YouTubeen. Olisiko se sitten tuo nettiyhteys? En tiedä. Annetaan olla näin. Kameralaitteen asetukset. Ei tähän pysty mitään tekemään. Joo. Mennään tällä sitten. Joo, ei se aina muuttaa. Tämä tökkii tässä. Se YouTube lataa huonosti. Mä voisin oikeastaan vaihtaa tuon puhelimen paikkaa, jos se auttaisi. Ehkä se auttaa, ehkä ei.
No niin, katsotaan, jos tänne tulisi paikalle joku, joka olisi katsonut tämän Erika Wikmanin kappaleen, niin hän voisi ottaa kantaa siihen. Mä otan sitten vasta kantaa, kun joku muu ottaa ensin kantaa. Joo, tuolta ja... Nyt tää pelaa ehkä paremmin, tai kun mä vaihdoin tuon puhelimen paikkaa, että se oli huono yhteys tuossa. Toivotaan näin. Joo, kyllä se selkeästi nyt parani tämä kuva kun vaihdoin tuon paikan. Pannaanko vielä vähän tolle päin. Noin. Niin. Tosiaan Premier Fantasy eilen ja tänään jatkuu sitten City, jos Kuuko sattuu paikalle. Niin Cityn pelille ja pistin Haalandin kapteeniksi. Tänään odotellaan pisteitä, mutta mulla meni monta viikkoa aika hyvin tuossa Premier Fantasy. Nyt on kyllä mennyt heikosti. Eli näin se menee. Mutta vielä 10 joukossa ollaan, että ehkä se on positiivista. Joo, toi heti pitänyt tähän laittaa, mutta hei, mulla on yksi olut. Pitäisiköhän juoda olut tässä samalla? Kiitos Liisa, joo, tehdään näin. Ei ole tullut pahemmin olutta kyllä juotu. Nyt on yksi päivä joen, mutta muuten. Nyt ei ole kuin tämmöistä auraa vaan, mutta kai tämä nyt välttää. Tämä on kyllä paras olut melkein, mitä voisi sanoa. Että kohta tulee Petri Houla ja sanoo, että ei kai täällä taas ryypätä. Saatana. Ai. Ei ryypätä, mutta yksi olut otetaan. Joo. No joo, täällä ei nyt kukaan uskalla sanoa mitään. Jalle tuli pissihommi. Mitäs Jalle on ollut mieltä tuosta Erika Wikmanin kappaleesta? Mikä sen nimi muuten oli? En muista sen nimeä, aamusta katoisin, mutta se nimi kai suomeksi on, että tänään tulee vai mitä se on? Mikä sen suomenkin? Jalle sanoi, silloin kun yksi hyvä kappale Syntisten pöytä. Joo, mutta ootko kuunnellut tämän Euroviisu-ehdokkaan vai mikä UM-ehdokas tämän kappaleen? Tänä aamusta kuuntelin ja mä kohta kerron, mikä mietteitä se herätti. Vai oot kuunnellut? Joo. Joo, mutta Jalle, onko nyt kyse siitä, että onko kappale semmoinen, minkä ostaa mukaansa matkalle vai onko se kokonaisuus? Vähän sama kuin tuossa oli Kääriässä, Showhan oli paras. Kappalehan oli ihan typerä. Ja sama on tuossa Windows 95 Manissa, niin siinä Show oli parempi kuin se kappale oli ihan paska. Niin olisiko tässä Erika Wikmanille sama, että Show on se paras? Koikkelis, joo. Eli joo, mä siis laitoin tuon aamusta pyörimään tämän Erika Wikmanin kappaleen. Ja ensin mä katsoin, että oho, niin kuin näette tuosta aloituskuvan ilmeestäkin, että oho,
Sitten mä kuuntelin sitä, mä en sano sanoista mitään selvää. No sehän normaali suomalaiset, kun vetää Euroviisu yrittää, niin sanoista ei saa mitään selvää. Ehkä hyvä niin. Sitten mä kattelin sitä kokonaisuutta, kun siinä naiset hunajassa pyörii ja niin edespäin. Niin tiedättekö mitä? Minun mielestä toi esitys, niin se oli kyllä ihan niin kuin Euroviisun voittajakamaa, koska siinä on monta semmoista asiaa. Mä uskon näin, kun se Erika Wigman oli vähissä vaatteissa, niin naiset moraalisoi, hyiko kauheeta, ja sitten ukot innostuu, että ja nainen on vähissä vaatteissa, mutta mä en ajattele kumpaakaan puolta. Mä ajattelen sitä, että sehän on tehty niin kuin tuonne kilpailuun ja menestymään, niin siinä formaatissa se on helvetin hyvä veto. Eli yllättäen taas UM yllätti, eli tämmöinen kappale. Toivottavasti sen ymmärtävät äänestää jatkoa sen. Eli siinä on niin kuin show semmoinen, mikä varmasti vetoo. Mä katselin tuosta, kun mä olin katsonut tämän kappaleen YouTubesta, niin sen jälkeen mä katsoin, kun ainahan tuo maailmalla tehdään, ne arvostelee näitä kappaleita, niin kyllä ne oli taas huulipyöreinä, että mitä tässä tapahtuu, ja niin olin minäkin. Eli hyvä veto kyllä. Musta tuntuu, että tuo oli ehkä Erika Wigmanin paras show, mitä se on ikinä pystynyt tekemään. Huomasitte, että Rautanurre miettii nimimerkkiä, että olenko roolille hyvin psykologisesti osannut lukea ihmeitä ja mikroilmeitäkin. No en mä oikeastaan sitä miettinyt. Eli mä katsoin vaan, että mulla ei ole lasit tässä päässä, niin mä katsoin mikä tuo nimimerkki oli, mutta en mä nyt ole rolleja. Mun kanavalle pahemmin rolleja ole, ja jos niitä tulee, niin lähtee pois. En mä niitä sen kummemmin fundera. Eli mä katsoin vaan sun pitkää nimimerkkiä, että mitä siinä lukee. Mulla on kyllä tuossa oli lasit äsken, mutta en nyt jaksa niitä laittaa. Pitäisi kyllä olla, niin näkyisi tuon satin. Eli nyt ei ollut semmoinen mikroilme, vaan tämä oli semmoinen, että kun tuo lähinäky on heikentynyt, pitää tihruttaa välillä. No mikroilmeet, mä itsekin niistä tiedän, mutta ei ne aina kyllä täsmää. Että. Jalle, se on tiukkaa taistoi Fantasyssä ja erittäin hyvin, sä oot seliseli. No joo, sä voit ajatella miten haluat, eihän se siitä muuta. Eikä sinne mulle iso väliä ole. Morjens vaan Seppokin siellä. Huomasitko Seppo, että sinua kunnioittain tein yksi päivä kuvakkeen eikä jätkää näkynyt livessä? Että olen kyllä Seppo pettää aina. Piiparinen sentään tulee aina paikalle, kun muita kiireiltä kerkii. Ai huomasit? Seppo pettää aina. Äärimmäisen hyvää päivää kanavalle. Seppo, sä oot mahtava kunnianosoitus. No on se tyhjää parempi, Seppo, kai se ymmärrät. Jalle sanoi, että onko Piiparinen pysynyt kuivilla. Siis kummasta päästä, ylä- vai alapäästä? Tarkennut siihen. Päivää se on vanhuus ja hämärä ja lähinäkö. Näin se on, Pete. Näin se on. Pitäisikö vähän laittaa tuosta valoa lisää? Mä ajattelin, että Pete tulee sanomaan lähetyksen, että taasko täällä ryypätään, mutta nythän Pete laittoi eri. Olisiko aito Pete ollenkaan? Jalle, sä oot vähintään toisesta päästä. Ja Seppo ei piruttaa lähtenyt live, kun huomasin Rautanen huomioihin. Olisiko näin, että sen takia se ei tullut, kun hänet oli huomioitu? En mä usko, kyllä Seppo ymmärtää paljon enemmän, mitä ulospäin osaa näyttää. Seppo ei ole niin tyhmä, mitä hänen kirjoituksistaan voisi päätellä. Joo. Auraa jo yksi törkki tässä vaan. Kävin tuossa ulkona vähän asioilla ja ajattelin, että tässä voisi yhden auran ottaa. Ja nyt tulihan se Pete sieltä. Petellä on sytytys myöhäisellä nyt.
Mutta oliko ne Pete Kemistä muuten löytänyt nyt jonkun kaivoksesta, niin kun, oliko se nyt rautamalmia niin kuin moninkertainen määrä siihen, mitä ne oli ajatellut, että oliko siellä nyt niin kuin Kemissä ruvennut menemään lujaa niin sanotusti? Päiväkännit, ei mulla riitä ainekset siihen. Ei riitä ainekset. No mulla tuossa vähän leijonaa, pitäisiköhän se heittää ja pois. Tänään katsotaan jalkapalloa. Hariko, no nyt on, no nyt. Erittäin se oli vitsi, joo, mutta vitsit joskus totet. Pete, sä en ole tuollaista kuullut. Mun mielestä siinä oli joku Kemissä, oli löydetty kaivoksesta. Ne oli porannut vähän syvemmälle, sieltä oli löytynyt moninkertainen määrä oletettuun. Oliko se nyt rautamalmia vai mitä ne siellä Kemissä louhii? Eli Kanosot emme tuomitse leijonaa. Toi on muuten mielenkiintoinen juttu, toi erittäin hyvin sanottu, että jos puhutaan, että huumoria pitää olla, niin sanotaan, mä oon kirjoittanut aika paljon huumoritarinoitakin ja muita, ja sitten jotkut pitää mua tosikkona, mutta mä oon hyvin kaukana tosikossa, mutta omalla tavalla tietysti mä oon määrätietoinen. Se on vähän sama juttu, kun en nyt vertaa itseäni muuten minkään Spedeen, mutta Spedelläkin oli, sekin teki paljon huumoria ja muuta, niin se ei aina jaksanut niitä vitsejä, kun ohikulkijat heitteli, niin ei aina jaksanut kuunnella niitä. Ai hömpsyt väkevää, tulee hyvä olo. En tiedä, tuleeko siitä. En tiedä näistä oloista. Ai Sandelsi juot, onko niin vitosta vai nelosta? Vai kolmosta? Kolmosta, okei. Okay. Joo. Jos joku on ihmetellyt, kun ei ole nyt tullut live eikä ratikkavideoita, niin kyllä niitä tulee taas, mutta mulla on vähän ollut tässä niin paljon kaikkea muuta, että niin kuin vähän tuo videon kuvaaminen on ollut pienellä tauolla ja se on tehnyt kyllä hyvää, että mä uskon, että kohta taas paukkuu sitten joka päivä se 6-7-10 video, mutta nyt tehnyt ihan hyvää pieni maltillinen tauko tässä. Ja toi netti jalkapalloa mä oon vielä kattonut kyllä, mutta en sitäkään ihan joka päivä. Mä otin ton Viaplayn taas, kun tulee hyvin matseja, niin eilen tuli katsottua ja tänään katsotaan, mutta netti on kyllä ollut nyt aika pannassa. Johtuu lähinnä siitä, kun ei tällä läppärillä nyt saa aikaiseksi. Ja kohta se toinen kone pitäisi olla valmis, niin sitten pääsee oikealla koneella tekemään. Tai valmis ja valmis. Windowsin päivitys ja nämä kaikki koneet pilaa. Kanauset kokeilemalla selviää, tuleeko hyvä olo. No jos joku pistää euron donateen, niin mä kokeilen. Mä muuten kyllä kokeilen. Nyt ei voi sanoa, että olisi kerjäyslive, jos puhutaan vain eurosta. Tai no voihan sekin olla tietysti. Erittäin hyvin sanottu, että Sanders on omasta mielestä paras kaupan kolmosoluista. Mullahan on testi niistä ja mun mielestä Sandersi pärjäsi hyvin kyllä. Pete on katsonut snookeria. Tänään tulee finaalimatsi. Muuten toi kaljatestejä, kun mä tein, niin Sandelsi sai kyllä hyvät arvosanat siitä, mutta meikäläinen teki testejä, mutta yllätti se, että Karjala nousi korkealle, mutta sillä tavalla, että se oli lämpimänä. Eli Karjala olut oli lämpimänä ihan hyvää, mutta kun se oli viileinen, se on vähän karvaanmakuinen viileinen. Eli juokaa Karjala lämpimänä, tasku lämpimänä. Kanausat nimimerkki, niin perästä huomaa, että tällä hetkellä ei ole sitä euroa tilille, muuten olisi välittömästi. Joku muu voi puolesta. Joo, ei kai se niin vakava, kunhan heitin läpändeerosta. Läppändeerosta vaan. Mutta onhan tämä aurakin hyvä, hei. Tämä on ehkä paras tämä vitosaura, niin kyllä mä pidän tätä parhaimpana, mutta nämä on makuasioita, että ei niistä kannata kinaa. Jos sä tykkäät Sandelsissa, tykkäät, jos mä tykkään aurasta, mä tykkään. Ja onneksi me ei tarvitse toisten kaljoja juoda.
Niin sehän tämä on niin kuin kaiken ajan. Mutta kyllähän nämä koffit ja alekokit ja muut rapakaljat, niin en mä niitä niin arvosta yhtään mihinkään. Ne on hivittun pahoja. Jopa karhu on aika surkean makusta. Joskus nuorempana tuli juotua karhua, mutta morjesta vaan Jokisamppa. Sulla oli tuossa yksi päivä live. Katoin vaan telkkarista, niin sulla oli livet päällä. Vähän aikaa kattelin sun liveä, mutta joo. Telkkarissa oli toi YouTubessa, niin ehdotti sun livees toi telkkari. Niin katoin sitä jonkun aikaa, joo. Erittäin karhu on ok. Nuorempana tuli jo karhu juotu, mutta kyllä mä sanon, että näistä, mitä on juonut, niin tietysti ulkomailla on hyviä oluita, mutta kyllä Lapin kultakin on ollut kohtuullisen. Lapin kulta, no Sandelsikin on ok, sitten on tuo Carlsberg on aika hyvä ja sitten tietysti Aura. Mutta nekin riippuu vähän ja Karjala lämpimän. Heineken 4 on myös hyvä. Niin no joo, siinäkin on perinteiset valmistusmetodit. Mutta koffi on kyllä ihan kuravettä. Ja alekokki. Sitten on Lidlissä on se Olvin punainen 3, se ei ole kovin hääviä, mutta sitten siellä on se, mikähän se oli se saksalainen olut. Ravenberg, eikö mikä hitto se oli. Niin sehän oli ihan kohtuullista jo. On niissä pieniä maku, mutta silloin kun tekee olutta mieli, niin sillä ei ole kyllä oikeastaan väliä mikä merkki on, mutta jos useamman juo, niin sitten on. Onko Petellä mitään suosittua olutmerkkiä? Varmaan tiedämmekin sen. Jotkuhan käyttää Coop-merkkiä, se on se halpa merkki. Ja kävin kaupasta katsoa mehua, niin mä katsoin, että tuossa on Coopia. Niin sitten mä rupesin katsoa, että paljonko siinä on niin mehua, niin siinä on vain 5%. Sitten mä katsoin toisen mehun, mikä oli melkein sama hintainen, muutaman sentin ero. Ja siinä oli 20% mehutiivistettä. Eli kun Coop-tuote, no se ei ollut edes edullinen, että se oli kyllä vähän niin kuin vedätyksen maku oli siinä Coop-mehussa kyllä. K-menu-oluet ainoa, josta syljen lasi. Niin se voi olla, sehän ja niitä halpis. Ai Coopin kuparikin on syljettävä lasi. Jokisamppa on pitänyt viikoittain muutaman liven. Joo. No mulla voisi sanoa samaa. Mä en muista koska mulla oli. Ei tässä nyt hirveä aikaa, mutta kuitenkin onhan siinä. Oli ennen viikonloppua, joo. Oli kyllä ihan kiva viikonloppu. Tuli kaiken näköistä väsättyä ja käytyy reenailemaan ja niin edespäin. Oli kyllä hyvin piristävä viikonloppu nyt. Ja mä ajattelin, että mä teen maanantai-aamusta sitten liven, mutta nyt tässä kävi näin, että oli tänään. Nakkimuusi sanoi, että Pete taitaa tykätä siitä mikä se oli. Niin, onko se Pirkka ollut se halpis K-kaupan? Voiko sitä nyt halpikseksi sanoa? Eikö mikähän se on? No sininen purkki, eikö se ole Pirkka olutta? Pirkka olutta se täytyy olla.
Joo, toi on erittäin hyvin sanottu, että kannattaa olla varovainen näissä nettijutuissa, kun ei se tiedä koskaan kuka siellä on langan päässä, niin kannattaa olla varovainen näissä. Joo. Ikäraja mulla on 18 vuotta ja toivon, että sitä jokainen katsoja noudattaa, että tämä ei ole lasten kanava, tämä on aikuisten kanava. Niin. Mutta se täytyy Jokisamppa tehdä vaan selväksi, että on aikuisten kanava. Ja sinne voi laittaa sitten, kun sulla ei ole mainoskanavakaan, niin sä voit laittaa sinne sen, että vain rekisteröityt 18 vuotta täyttäneet, niin sehän toimii silleenkin. Jokisat, mistä SVN saa vai onko vaan päätös sulle? Sen saa laitettua siitä asetuksista että niin, kun aloittaa. Joo. No Jokisamppa sai siitä palautetta, mutta ei lähetä sitä jauhaa, kun ei se ole tällä kanavalla tapahtunut. Niin kannattaa noita Jokisamppa kuunnella, kun tekee live. Livet on vähän haastavia aina kyllä, että täytyy siinä monta asiaa huomioida. Joo, näin se on, että kyllä se niin kuin pitää aina miettiä sitä laajempi, sitä ei aina itse osaa. Monesti se perustuu siihen, että on vähän ystävällinen ja sitten ei niin kuin huomaa, että menee niin kuin väärään suuntaan. Joo. Aikuisten kanava on aikuisten kanava. Sen takia täällä puhutaan Erika Wikmanista. Mitä sä oot erittäin hyvin sanottu mieltä tuosta videosta? Varmaan oot kyllä katsonut sen, niin mitä mieltä olet tästä? Mikä sen nimi nyt sitten olikin? Niin mä sanoisin, että se on niin kuin hyvä show tuonne Euroviisuihin, että kuten mä sanoin, että naiset paheksuu sitä ja sitten miehet katsoo kiinnostuneena, mutta mä itse ajattelen sillä tavalla, että kokonaisuutta se voisi pärjätä siellä. Ai ihan paska. Niin, mutta älä mieti musiikin kannat. Siitä ei sitten laulun sanojakaan saanut selvää. Mäkin katsoin sitten noita, kun ne arvosteli sitä kappaletta, niin siellä oli tekstitys englanniksi, niin mä siitä näin, että mitä se siellä lauloi. Mutta se showhan on semmoinen, millä tehdään sitä menestystä. Että se on ihan turha noita nuoria laulajia, kun ne itkuvirsiä siellä vetää suomeksi, niin niillähän ei pääse mihinkään. Eli omalla tavalla se poikkeaa siitä muusta linjasta, niin silloin siinä on menestyksen avaimet. Jokisen täytyy katsella asetuksia, että saako koko kanavan K18. Se on joka lähetyksessä erikseen laitetaan se, muistaakseni se asetus. Ai sä katsot, jos kuuntelet jotain kappaleita musiikin takia, mutta hei, muistapas nyt erittäin hyvin sanottu, että tämä kilpailu, mihin tähdätään, ei mun mielestä ole musiikkikilpailu ollut enää vuosikymmeniin tämä Euroviisut, että joskus aikoinahan se oli musiikkikilpailu, mutta sehän show ollut. Viimeiset varmaan 20 vuotta se on pelkästään show, ei musiikin kanssa ole paljonkaan tekemistä, eli voi niitä aikoja, kun Appa oli mukana ja menestyi siellä, mutta eihän Euroviisut ole enää mikään musiikkitapahtuma, se on niin kuin show, eristetään erilaisia showta musiikin ympärillä, niin siihen toi on hyvin passeli tämä Erika Wikman. Niin kohtahan Euroviisut on ja juhannus. Joo, me mietittiin tuossa just eilen, että hei, kohta ollaan tammikuu käsitelty, niin sitten on jo helmikuu, alkaa kevättä kohti, menee lujaan. Eihän tässä kerkeä taas kunnolla herää talviunilta, kun alkaa kesä taas.
Niin, musiikilla ei ole mitään tekemistä. Niin ei munkaan mielestä. Että se on niin kuin, siellä esitetään erilainen show ja silloin sä ymmärrät, mitä mä tarkoitin sillä, että tuommoinen esitys, niin sillä voi olla menestymisen paikka. Oli sitten kuinka ala-arvoinen tahansa tai mitä vaan. No joo, en mä halua missään tapauksessa tuomita tätä Erika Wigmania. Hän yrittää paljon, yrittelijäs ja näkee paljon vaivaa ja pistää kaiken peliin, että se on hieno piirre kyllä sekin. Mutta omalla tavallaan ne kappaleet, mitä hän tekee, niin hän ei niin ulkoisesta olemuksesta oikein istu niihin valitettavasti. Eli se on ehkä se ongelma, mutta arvostan kyllä, että hän tekee tämmöistä ja tekee musiikkia, ei siinä mitään. Tai nythän se tekee siis showta Euroviisuihin. Ei mulla siis mitään pahaa sanottavaa ole sen kummemmin. Ja noista ehdokkaista, mitä oli, niin ehdottomasti tämä on paras, tämä Erika Wigmanin vetäsy. Jos ajatellaan niin kuin Euroviisukilpailuihin, mutta voi olla sitten. Mun mielestä oli oikeastaan aika hauska juttu tuossa, kun käytettiin hunajan tapasta jotain. Tuskin se nyt hunajaa oli, koska se olisi tahrinnut joka paikan, mutta se hunajan tapainen aine siinä, niin se kyllä antoi ison plussan tuolle esityksen. No sun täytyy Jokisappa katsella sieltä asetuksista, että en mä nyt itse kyllä muista äkkipäätä, mutta katselet sieltä asetuksista. Kyllä mä oon itsekin miettinyt jossain vaiheessa, että laittaisi tunnistautumiseen, että voi sattareja kirjoitella, mutta en mä ole nyt vielä jaksanut sitä laittaa. Jossain kohti voi olla. Täytyy nyt katsoa. Liisa sanoo, että kanava vietetään nyt vappueka. niin, totta muuten Liisa. Kanava hyppäsi jo vapun ohi suoraan juhannukseen. Se on totta. Raatonen toimi nyt YouTube-valmentaja. Sinähän se toimit. En mä ole toiminut mitään. Sinähän se oot niin kuin valmentaja tuossa. Eikö sä itsehän sä otit puheeksi tämän ja niin edespäin, niin sinun tehtävä on viedä asia maaliin asti. Ei tässä ole paljon aikaa YouTube-valmennuksiin. Hyvät saaneet omia lähetyksiä tehtyä. Ai kanavalla ikuinen vappu. Liisa, no edes pääsiäinen. Siitäkö se alkaa sitten se kevät? Kyllä se alkaa jo helmikuussa, että siinä mielessä. Mites kanava, sulla on Premier Fantasy Liiga mennyt? Tänään siis mä vaihdoin Hollandin joukkueeseen. Mä tein 5 vaihtoa, meni 4 pistettä. Muuten mä en saanut sitä, kun se oli niin kallis ukko. Niin laitoin vielä kapteeniksi, niin katsotaan, jos se tänään tekisi sit muutaman maalin Ipswichin verkkoon, niin sitten olisi mennyt täydellisesti homma. Ja Salahia mulla oli kapteeni, otin sen pois nyt, niin se ei tehnyt onneksi maalia. Lähellä kyllä oli. Mutta tämmöistähän tämä on maailman meno.
Et ole vielä katsonut tämän viikonlopun tapahtumia. Joo, 4 jatkuu taas pelit ja on ne kyllä mielenkiintoisia. Mitäs Liisa muuten kun tulee pääsiäinen, niin lentääkö anoppi luudalla vai pääseekö se auton kyytiin, että kumpi tapahtuu? Eikö anopit yleensä liiku luudan kanssa? Mun mielestä siinä vanhassa jutussa, niin sillä noidalla oli kahvipannu ja kissa mukana, niin mikähän siinä on logiikka? Olisiko se nimenomaan anoppi, mikä lentää siinä? Liisa, toivottavasti kauas. Kai siinä luudassa on kääntöominaisuus, niin kuin Harry Potterilla. Kanava on ihmetellyt Trump kryptovaluutan liikehdintä. Siis huomennahan Trumpista tulee maailman presidentti. Huomenna on se päivä. Ai saatana sentä. Eli mites Kanava meinaat huomenna niin herätä iloisesti Trumpin aikakauteen taas kerran? Joo, ja Trumpihan on nyt saanut aikaa jo, koska toi Gazan sotakin on jonkunnäköinen sopimus siellä tehty ja liittyen siihen, että Trumpista tulee presidentti, niin oli kiire saada sopuaikaa. Eli on se Trumpi jo saanut aikaa ennen presidenttikautta. Mutta sitä mä en tiedä, pystyykö se Ukrainan tuohon mitään vaikuttaa. Liisa sanoi, että mitä se Trumpi mahtaa keksiä suomalaisia. Kuulemma Liisa epäili, että se Trumpi ei edes tiedä, mitä on suomalaiset. Että mä vähän epäilen, että jossain oli ohjelma, että amerikkalaiset ei tiedä edes mitään suomea. Eli hyvät tietävät Pohjoismaat, että siinä on pohjoisissa jotain maita, mutta Ruotsin ehkä tietää, mutta Suomeen ei kyllä tiedä. Että se voi olla, että Trumpi ei ehkä suomea ajattele, kun sekin aamulla herää. Kanava saa hyville mielen vahva luotto hulluun pusinesukkoon. No en tiedä niin. En mä nyt jaksa aina näitä erittäin hyvin sanottu käydä läpi näitä samoja, koska ei se nyt johda mihinkään. Näitä on niin monta samoja keskustelua. Niin keskustellaan mieluummin Erika Wickmanin esiintymisestä ja miten hän tuossa jatkoon pääsee. Mä muistan silloin aikoinaan, kun tuli tuo Lordi niin, no se ensimmäinen esitys, kun mä katsoin, niin mä ajattelin, että voi vittu mitä paskaa. Sitten mä mietin vähän enemmän, että tuollahan voi pärjätä kyllä, ja niinhän sillä pärjäsi. Sitten tuli Kääriän kanssa, mä katsoin sen hekan, että ei jumalauta, että kyllä on paska tämäkin. Mutta sitten mä rupesin miettimään samoin, että sehän voi menestyä, ja niinhän siinä kävi, vaikka ei nyt ihan voittanutkaan. Ja sitten oli tämä Windows 95 Man, siinä oli samanlaiset ajatukset. Nyt tässä Erikan kappaleessa mulla on samanlaiset ajatukset, että niin kaikkihan ne kappaleet on aika surkeita ollut musiikillisesti. Ja no kun mä en ole mikään hevin ystäjä, Lordikin menee samaan kastiin kyllä. Että semmoinen hyvä suomalaisten tekemä heavy-kappale on ollut se Taivas lyö tulta. Se oli mun mielestä hyvä biisi. Mikäs se nyt oli se yhtyö? Mikä hitto se oli? Siitä ei paljon sitten sen jälkeen ole kuullut, mutta se on yksi hyvä kappale, kai riittää. Se oli hyvä, kyllä. Se oli toi
Mikä hitto se bändi oli? Väliin kun tulee tämmöinen oikosulku, niin ei vaan aukea. Liisa, sä oot kääriä ihan huono se biisi, silti tahkoo rahaa, en ymmärrä. Niin, mä katsoin sen yhden show, missä on se kääriä, niin sehän soitteli kaikkien muiden kappaleita, että kyllä ne on aika niin surkeita ne sen omat kappaleet, mutta ei tarvitse, kun tuo Euroviisus käydä, niin sen jälkeen se on tie avoinna. Sanopas Liisa, mikä kasvi tämä on. Mä ostin tämän vaimolle ja mä ajattelin, että se ei tule kauan kestämään kyllä. En mä muistanut sitä oikein kastellakaan, mutta tämä on siis erittäin hyvinvoiva ollut. Mikä Liisa kasvi tämä on? Nyt Liisa kysy Anopilta, jos et tiedä. Mikä kasvi tämä mahtaa olla? On muuten hyvin kasvanut ja pysynyt tuossa voimissaan. Ai Pete, sä oot no niin, tuli urheiltua. Kävikö se vessassa vai? Oi, tämä ei oikein haisekaan millekään. Tulilatva. Kato, Liisa tiesi ton. Ai tulilatva. Joo, kaupasta ostin, tarjouksessa oli halvalla, niin ostin mukaan. Ja se on kyllä ollut parhaita kukkaostoksia, mitä mä oon tehnyt. Hyvin pysynyt kasassa ja niin edespäin. En mä Jokisamppa tiedä noista sen kummemmin, että en osaa sanoa. YouTubeltä kyselet sitä, niin ne tietää. No. Ai Pete pyöräili kaupalle. Eikö sulla ole huomenna ryöpäivä sitten? Koska toihan tarkoittaa Pete sitä, että sulla on tänään mölinä lähetys sitten. Näin mä olettaisin ainakin. Mölinä lähetys. Kanako se Peti, ostitko lääkettä? No kanava, ei mikä saa miehen lähtemään sunnuntaina tähän aikaan liukkaalle kelille polkeen kaupalle, niin ei sinne kyllä varmaan mennä Medhurstia hakemaan, mä vähän epäilisin. Ai Pete osti topan ja purkin mehua. Ai niin joo, toinen asia, mikä juoksuttaa tietysti on tupakka. Kyllä vaan. Ai ryöt on loppunut 30.12.2024. Okei, ai siihen loppu se. Onko ne saanut sut nyt niin hyvää kuntoa, ettei tarvitse enää kuntouttaa? Liisa, Petri, vähän koitat lenkkeillä enemmän. Joo, hyvin sanotun mielestä pitäisi jokaisen pitää yhteisen edun pystyä rakentamaan keskustelua. Mutta kun ei ne aina kiinnosta noissa sama YouTube-asetukset meikäläistä ja muuta, että en mä jaksa niistä aina keskustella. Voi vaan huvita aina keskustella samoista aiheista. Et nyt olisi mieluummin keskustella Erika Wigmanista tai me ollaan Jokisampan kanssa näistä ennenkin keskustelua, mutta aina ei viittisi samoja jauhaa. Kun en mä ole mikään YouTube, mä oon vaan tämmöinen rautarunnari, mikä tekee YouTubeen itse videoita, ettei mä ole sen tarkemmin. Ei aina jaksa samoja aiheita, se on niin kuin paikallaan polkemista. Ei se ole ylimielistä, jos mä sanon suoraan, että ei mua kiinnosta siitä aiheesta nyt keskustella, se on näin.
semmoisia kanavia varmaan löytyy ja paikkoja, missä tietää, mutta mä en vaan aina jaksa samoja jauhaa. Mä kyllästyn aika nopeasti. Mutta sähän voit itse keskustella siinä. Petesot Liisa, juu, mietintäasteella vielä. Liisa, Petri, kohta olet kunnalliskodissa miettimässä, kun mikään ei toimi. No ei kai se vielä, Petehän on niin nuori. Sehän vielä tätä parasta nostoväen luokkaa tuonne sotaankin vielä. Niin eihän se vielä minnekään vanhaan kotiin tai kunnalliskoti. Pete on aivan liian nuori sellaiseen. Pete on vielä parhaassa työiässä. Pete, sä oot Liisalle jo valmiiksi rullatuoliasunnossa. Ole jo valmiiksi rullatuoliasunnossa. No eihän nyt Pete ole liikuntakyvytön. Jos äsken polkasi kauppaan hakemaan tupakkaa, niin eihän se mikään liikuntakyvytön ole. Herra Jumala sentään. Sehän vaatii jo paljon tasapainoa ja kuntoa ja muuta, että pyörällä polkaisee kauppaa. Liukkaat kelit ja niin edespäin. Rullatuoli asunnossa. Tarkoittaa olla kunnossa, mutta ei, Petehän on vielä siis hyvässä työilässä, jos ei parhaassa. Monta metriä vaan. Pete, sä oot Liisalla taas mopokeuli. Liisa ei halua sua, Pete, työmarkkinoille. Sä oot kilpailija Liisalle, kun sä teet Liisan työt siellä. Niin Liisa pistetään sitten lomautetaan. Liisa, että Petri ei mene kauan, kun kunto ropisee alas. Joo, kyllä se on meillä kaikilla selkeä juttu, jos ei pidä huolta kunnosta, niin kyllä se menee alaspäin. Itse kun tässä viikonlopun taas kävin kuntosalilla, niin kyllä mä sanoin, että on niin pirteä olotila, että en tiedä, että jos mä en itse kävisi kuntosalilla, niin kyllä en tiedä, millaista sitten olisi. Voisi olla kyllä, että se kunto rapistuisi aika lailla. Petri, että kun tämä yksiö, missä olen, on suunnitellut rullatuoli-ihmis. Okei. Onko siellä vessassa sellainen kahva, että pääsee pytyltä, kun vetäsee kahvasta? Mutta toisaalta Pete, oliko se nyt 52, niin kyllä sä oot vielä niin nuori, että kyllä monta murhetta ehtii vielä olemaan. Mutta sä oot ilmeisesti ollut niin kauan työttömänä, että sä oot tottunut siihen, että toi kuntouttava työtoiminta, niin se on liian kauan sulla kestänyt ehkä, niin se tekee helposti ihmisen, ei uskalla uutta katsoa. Pete sanoi, että kyllä itsekin tiedä, ei sitä tarvitse mulla joka lähetyksessä hokea. Niin, se on aina näissä lähetyksissä, niin hoitaa samoja asioita. Niin muistakaa yläpeukut, itsekin muistin vasta nyt. No niin, yläpeukut, joo. Jumalauta, 41 katsoja, vaan 7 yläpeukkua. Nyt mä oon vähän huolissaan. Muistaa sinäkin hyvin sanottu pistää yläpeukkuun, niin mä oon perusteellisesti. Mutta kyllähän täällä sateessa ja näissä samat jututhan täällä pyörii, ei kai sen mitään sen kummallisempaa ole. Mutta onhan se totta, että Pete on aika nuori kyllä vielä, että on sulla vielä mahdollisuuksia, että ei niin vielä ole niin peli menetetty. Mutta kyllä se on semmoinen juttu, jos sanotaan, että kun jää työttömäksi ja sitten on vaikka 3-5 vuotta työtön,
niin siitä on vaikea lähteäkään töihin, koska omalla tavallaan sitten se muutos elämässä pelottaa aina. Ihminenhän, siis muutokset ihmistä pelottaa kaikista enemmän. Ei pelota sudet eikä hirvet eikä karhut, vaan muutokset pelottaa ihmistä, kaikki muutokset. Liisa Petri, pitäisikö sitten kannustaa hakea kaljaa? Petä, sä oot erittäin hyvin sanottu, niin, mutta mulle kun se tahtoo toimia just toisinpäin kuin vanha jäärä, niin se on totta, Pete, kyllä sekin. Se on totta. Petelle pitäisi jonkun sanoa, että vittu et mene töihin, ei sinusta ole siihen, että istut kämpässä ja juot kaljaa, niin Pete sanoo, että perkele, en varmaan istuja. Mutta eihän niitä työpaikkoja ihan saa ovelta ovelle kyselemällä, mutta nuori Pete on silti, se on, Pete, tämän sä myönnät, vaikka olet miten vanha jäärä, niin sen sä myönnät, että nuorihan sä niin iällisesti olet vielä. Mutta joo, tosiaan ihmistä eniten pelottaa ja hirvittää muutos. Jos te tiedätte, että yksi ihmisen ressaavimpia asioita on muutto, avioerot ja tämmöiset, eli parisuhteen päättymiset ja nämä, niin ne on ihmistä ressaavimpia asioita sen takia, että tulee muutos elämään. Että me ollaan kuitenkin semmoisia ihmiset, että me mennään vähän samaa latua koko ajan. Ja sitten jos tulee joku isompi muutos, niin siinä on ressi päällä, että ihminen ei halua loppupeleissä muutoksia elämässä. Niin sanoo, että no eihän Petristä olekaan töihin. Petri sanoo, että ainakin on jotain nuorempi. Niin, mutta eikö Ari Korvo ollut vanhempia? Sehän meni töihin päästelee menemään niin perkeleesti. Onko Petellä muuten ajokortti? Mutta ei ole pakko vastata tietysti, jos ei halua, mutta mä mietin, että onko sulla ajokortti. Mutta kyllähän tuommoinen taksisuorihommakin on pirun raskasta, että istut siinä paikallaan mutta jossain tilanteessa se voi olla aika kivakin homma. Kaikki hommat on kaikki kivoja, kun osaa sen oikein ajatella. Liisa, nykyään työpaikalla kellotettu kaikki ei ole löysää enää missään. Paitsi ylemmällä portaalla. Siellä on Liisa vielä löysää siellä ylemmissä portaissa. Pete saa, niin kuin olen sanonut sitten, kun olen vanhainkodissa 100-vuotiaana, niin vierustoveri, joka on 102-vuotias, sanoi, että kipasepas poika hakemassa meille kahvit. Joo, meillä on mielenkiintoista, Pete, meillä on vähän erilainen tuo ajatus vanhainkodista. Meikäläisellä taas on, että jos me joudun vanhainkodiin, niin vaatimuksena on, että on maastokuvioidut vaipat jalassa, että se on mun vaatimus. Muuten kaikki käy, mutta ehdottomasti maastokuvioiset vaipat jalkaan. Ei mulla muuten ole kyllä mitään vaatteita maastokuvioituna, mutta sitten kun joskus joutuu hoitolaitokseen, niin sitten pitää olla vaipat pitää olla maastokuvioitu. Ja jos ei niitä kaupasta saa, niin täytyy tehdä tuonne runnarikauppa maastokuvioiset vaipat. Ai saatan. Joo. Liisa, meidän aikana ei ole vanhainkoteja. Mites Liisa nyt tämän perustelet?
Onko niillä joku eri nimi vai, mutta kyllä niitä laitoksia on edelleen, ei ne siitä kaikki lähde. Vaikka kotihoito on lisättykin, niin ei se koske kuitenkaan kaikkia. Liisan kohtalo voi olla joutuu Anopin kanssa samaan vanhainkotiin. Samaan huoneeseen. Ai saatana, se Anoppi kuorsaa ja Liisa kuuntelee vieressä. Anopithan yleensä elää aika vanhoiksi. Se on semmoinen laji, mikä on hyvin pitkäikäistä. Voi vitsi sentään, Liisa menee vanhaan kotiin, niin siellä on samassa huoneessa Anoppi kuorsaa siellä. Liisa, että kaikissa on taikkuloinen hoitaja hoitoon, mitä on. Ainahan se on vanhaan kodissa ollut, mitä on, että ei se siitä ole muuttunut. Vanhainkotihan on sinänsä saattohoitopaikka, että ei siellä ole tarkoitus enää kuntoutua eikä parantua. Se on vanhainkotihan saattohoitopaikka. Sen takia esimerkiksi jossain vanhainkodissa, jos on kuntosali, niin se on kyllä aika turha siellä, koska ei siellä ole vanhainkodissa tarkoitus kuntouttaa ketään. Sehän olisi jopa veronmaksajien kannalta hyvin huono asia, jos siellä kuntoutettaisiin. Jänikäs päivä olisi paha, jos vanhainkodissa joku kiusaisi käsidesille. Niin, saatan. Voi helvetti sentä. Onneksi tuo Timpuri on sen verran nuorempi, että se ei ole samaan aikaan siellä vanhainkodissa, ettei tarvitse käytävillä vahtia, että mistä ruikkii sitten käsidesi. Von Halsat lähtölaskentakeskus. Skepelisat sitten voisi sanoa, että hoitajat on pelkkiä marjanpoimijoita. Niin. Mutta joo, semmoista se on tämä maailman meno. Jotkut saa osakseen, että niitä voi kohdella hyvin ja saa hyvää hoitoa, ja jotkut taas ei. Jokisavat on tämä ajohomma, mitä teen kellotettu ja tiukennettu kanssa. Okei. Noissa aina noissa kellotusjutuissa, niin kuin Jokisamppo ja Liisa sanoi, niin näissä on aina se probleema, jos tulee jotain yllättävää. Et esimerkiksi jos Jokisamppa lähtee viemään tavaraa vaikka kyläkaupalle, jos matkalla on vaikka joku kolari tai esteet joutuu odottaa, niin se ei helposti se kello ymmärrä sitä hommaa. Joo, mä olin joskus pullana jo sittenkin. Silloin ei ollut niin tiukkaa kellotus, mutta se, joka veti sitä hommaa, niin se piti tiukkaa aikaa. Ja sitten kun esimerkiksi jossain Pasilas, kun oli viemässä tavaraa, ja sitten siellä oli semmoinen, että siellä oli tie poikki, eikä päässyt menemään, että meni niin kuin paljon enemmän aikaa. Niin sitten siellä oli heti kysymys, että missä se on oltu näin kauan. Niin liikenne, sille ei nyt voi mitään. Liikenteessä on, mutta kyllä ne oli silloin aikoinaan jo elannoskin tiukkoinen jotkut aikataulut, että kun mä olin pitopalveluajossa ja mä lähdin viemään lämpimiä ruokia esimerkiksi, mulla oli määrätty aika, milloin piti mennä johonkin paikkaan. Sitten kun oli esimerkiksi tiepoikki, kolari, joku muu, paloauto tiellä tai muuta, niin saattoi olla, että 15-20 minuuttia kesti kiertää kiertotien kautta, niin se oli kyllä huono sitten. Ei siinä ajateltu yhtään, että se oli aina kuskin vika. Sama miten niin kun joudut väärä aika tulee, niin aina kuskin vika. Ei voi mitään. Se on helpoin tapa laittaa kuskin syyksi, niin ei ole kukaan muu vastaamaan siitä.
Joo. Mutta meillähän on nämä hyvinvointialueet, vaikka mä kutsuin niitä heti pahoinvointialueeksi, koska mä ymmärsin sen, että kysehän on siitä, että säästetään henkilökunnassa ja säästetään rahassa, ja sehän ei siis oikeasti, palvelulaatu ei voi nousta siinä. Mikäs Pete sun mielestä on riittävä palvelun taso, kun sä oot itse vanhainkodissa? Mikä on riittävä palvelun taso? Riittääkö se, että käytetään pari kertaa päivässä vessassa ja saa laihaa soppaa, niin onko se riittävä taso? Vai pitääkö sitten olla muuta? Nykyvanhainkodissa on toki televisio, mutta mitähän sieltä sitten voi katsoa? Tuskin siellä mitään maksullisia palveluita. Joo. Pete sanoi, että ei se ole riittävä taso. Kerro Pete, mikä on riittävä taso? Se on just, että jos Petekin lähtee vanhainkotiin, niin ethän se voi sanoa, että taso ei ole riittävä. Täytyyhän se pystyy määrittelemään, mikä on riittävä taso. Toki eihän sitä varmaan saavuteta, mutta voi sen määritellä. Hetkinen, tossahan olisi. No. Oi. Pete sanoi, että pitäisi olla ulkoilua saada. Ja Pete, sulla on niin huonot kyllä nyt huonot vaatimukset. Jos ajatellaan, Pete, sä oot hoitolaitoksessa ja sä vaadit, että on ulkoilua, ne pistää sut kärryyn ja työtää parvekkeelle. Vai tarkoittiko se, että pääsee tupakalle, niin se on ulkoilu? No silloinhan se toimii, Pete. Ne työtää sut parvekkeelle ja lyö tupakan huuleen, niin se on siinä. Silloinhan se toimii. Pete sanoi, että pakko siellä vessaan päästä tai useammin kuin 2 kertaa vuorokaudessa vaipan vaihtoja. No ei ne kyllä pääse vessaan montaa kertaa, että sen takia niillä on vaipat siellä. Skepel sanoi, että Liisa ihmeessä vessassa käyntikin saattaa olla tappelun takana, jos on liikuntakyky mennyt. No näin se on, Skepel, ihan oikeasti, että ei se ole itsestään selvää, että pääsee vessaan. Helpompihan se on siinä sängyssä vaihtaa vaippa, kun Petekin painaa aika reilusti, niin se on raskas vessaan vietävä kyllä. Että ei ihan joka pikku lirauksen takia kannata käyttää. Mutta jos lääkärithän voisi tehdä sillä tavalla, että Petellä olisi sellainen suunnitelma, että se pääsee sitten pääsee sitten tupakalle, jos se käy kiltisti vessassa. Nyt tämä meni säätämiseksi. Vitsinä on nämä muovikorkit, niin toi jäi tuosta vähän vuotaa nyt tuosta korkista ja kastu tässä nämä paikat, että maailma voi pelastua, mutta katsotaan nyt, jos tämä
tietokone simahtaa, niin se sitten simahtaa. En mä sitä sen enempää ole miettimään. Sitten ei ole läppäri käytössä. Ai hammaslääkäri, hampaan paikkaus. Liisa, Porissa on hoitolaitos, jossa maksaa erikseen paljon. Jos soitat kelloa ja tehdään jotain, niin se maksaa. Voi siis, saatan. Miosko sä sanot, kyllä käyttävät ulkona, olen itse nähnyt ja läheinen on töissä paikassa, jossa vanhukset viedään ulos. Niin jossain paikoissa viedään, mutta ei ainakaan pääkaupunkiseudulla monessakaan paikassa. Niin voi joskus päästä ulos, mutta kyllä se on harvinaista serkkua. Liisa Skepeli, mikä tappelu siinä on? Pete sanoi, että minäkin olen kuivittanut vanhuksia sänkyjä yön aikana, etteivät koko yötä makaa kusessaan. Niin. Skepeli sanoi, että saattaahan ne viedä tupakkapaikalle, mutta unohtuvat hakea takaisin. Voi hyvin. Niin jossain pienissä paikoissa voi olla, mutta isoissa laitoksissa kyllä on isot ongelmat myöskin. Eli. Mun mielestäni mä oon sitä mieltä, että kun on noita hoitolaitoksia vanhuksen, pitäisi yksittäisiä huoneita kyllä olla. Jos mietit, että et pääse liikkumaan ja olet huonosti vointinen, niin joudut semmoiseen huoneeseen, missä joku, joka yöt papattaa ja pipattaa ja sitten on semmoinen, mikä koko ajan vääntää housuun ja oksentaa, niin kyllä se on miellyttävää olla sitten semmoisessa, jos vaan on itsellä se, ettei oikein pääse liikkumaan. Niin pitäisi olla omat huoneet, mutta tuskin niitä on. Kyllä ne taitaa olla kaikki 2 henkilöä vähintään niissä. Ja mitäs se nyt täällä ilmoittelee? Eikö mukaan virta ole päällä? Kyllä pitäisi olla. Joo, Windowsia haluaisi taas päivittää, mutta eipä nyt lähetä siihen. Tämä Windows, kun mä päivitin taas, niin se pisti taas jonkun oletusselaimeksi ihan jonkun eri selaimen ja piti palauttaa se taas takaisin, että oliko se tämä Microsoftin selain, mikä tuli tähän pingi taas päivityksen yhteydessä. Kyllä ne jaksaa niin kuin yrittää väkisin tuommoista selainta työntää. Joo. Onpa kylmää vettä. Mioskos, että mamma oli lähihoitaja, niin nähnyt sitä päivisin, raskastahan se oli. Niin, se on kyllä totta. Kaikki kunnia kyllä hoitajille, ne tekee aika rankkaa hommaa. Minusta itsestä ei kyllä olisi siihen, sen mä sanon suoraan. Eli kyllä se vaatii niin kuin määrätietoista otetta. Liisa, Jokisään olin tyytyväinen, että saan pakkauksen kohtaan, ei kerkiä, kun jonot pitkät. Joko Liisa on käynyt ottaa koronarokotteen ja influenssarokotteen? Perhana, nythän jo tammikuun. Mä en ole itsekään muistanut ottaa. Voi saatana sen. Nyt muuten unohtui täysin nämä rokotteet. Mähän kuulun riskiryhmään, mutta en mä muistanut ottaa ollenkaan näitä influenssa. Ja voi johtua siitäkin, että mähän otin siis 4 koronarokotetta ja silti mulle tuli korona. Niin jotenkin mä ajattelin, että no toki se oli aika lievät ne oireet, kaikki oireet toki oli, mutta joo, nyt mä en ole muistanut enää ollenkaan. Liisa, en ainuttakaan rokotetta, ole hyvin pärjännyt. Onko Anoppi ottanut rokotteet? Varmaan on ottanut. Mutta joo, kyllä lähihoitajan työ on aika arvostettavaa, kyllä se on rankkaa hommaa. Kaikki kunnia heille, jotka viittivät sitä tehdä. Jotkuhan joutuu tekemään, mutta
Ja siellä on sama juttu varmaan, että jos niin kuin pihalle viemistä ja muut on kaikki kellotettuja, niin ei niitäkään voi tehdä, jos ajattelee, että pitäisi päästä välillä ulos. Pitäisi välillä viedä tuo Pete tupakalle parvekkeelle, mutta jos ei siihen ole aikaa, niin ei Pete pääse tupakalle. Kyllä Pete, sun täytyy lopettaa tupakointi ennen kuin olet vanhainkotikunnossa. Se et pääse sitten enää tupakalle samalla lailla. Sitten jos sä poltat siihen huoneeseen, takavarikoi sun tupakat. Ei ole kyllä kivaa sekään. Mutta mä olin aikoinaan silloin, kun mulla oli se, muistatte, kun mä oon kertonut, 40-vuotiaana oli se keuhkosairaus, mikä kesti monta vuotta. Mä olin täysin työkyvytön silloin useamman vuoden ajan. Niin mä olin tuolla Kiljavan sairaalassa niin siellä tähystettiin keuhkot ja niin edespäin. Ja mä oon ihmetetty siellä semmoinen juttu, kun siellä Kiljavassa oli henkilöitä, joilla oli keuhkoahtautuman tauti, niin kyllä ne jaksoi monta kertaa päivässä mennä siltikin tupakalle. Niin sitä mä ihmettelin, että mikähän se pointti on. Tupakka on vahva aine kyllä. Mutta voihan se olla, että he ajatteli silleen, kun ollaan näin pitkälle menty, niin turha tässä on enää jarrutella. Voi olla näinkin, mutta kyllä mä hieman sitä ihmettelin, kun kuitenkin, että oli letkut nenässä eikä saada henkeä ja silti mennään tupakalle. Eli kyllä tupakan voima on kauhea. Petekin lähti siis tästä kesken lähetyksen pyöräilemään kauppaa ja matkalla huito susia kauemmaksi ja liukkaalle kelille, niin tupakka kyllä pistää juokseen. Onko se, Liisa, muuten tupakka terveystuote? Eli Petehän haki tänään päiväkuntoilun, kun kävi tupakkaa hakemassa. Voisiko ajatella siltä kantilta, että tupakkahan olisi periaatteessa terveystuote, kun sen joutuu hakemaan vähän kauempaa? Sitten jos ostaa enemmän, niin sitten joutuu kantaan enemmän. Raksi sanoo, että Crohnin tauteen auttaa tupakointi. Okei. Niin se voi olla. Se voi olla, että johonkin se voi vaikuttaa, verisuonet supistuu tai mikä se vaikutus sitten onkin. Voikin, mutta kyllä se on niin vähäistä se tautiin. Kanas, että ei se tupakka, vaan ne lisäaineet, mitä niihin laittaa. Niin, se voi olla, ettei se ole se itse tupakkakasvi, vaan ne, mitä sinne työntää mausteita. Kyllä mulle aikoinaan, niin kun mä mietin tupakkaa, niin sinne työtetään kaiken näköistä kaakaoa ja kaikki muita tämmöisiä niin kuin aineita, mitkä on miellyttäviä. Niin se tekee tupakasta houkuttelevaa. Jos olisi pelkkää sitä tupakkakasvia, niin välttämättä ei niin paljon poltettaisi kyllä. Liisa, se on liikunnallinen tuote, joka pakottaa ihmisen liikkumaan. Leikkauksen jälkeen, jos en ole noussut heti, jos en olisi halunnut tupakalle. Niin. Kanava saa, että joku aine, siinä on 10 kertaa koukuttu kuin se tupakka itsessään. Joo, niitä oli aika paljon niitä, mitä sinne sotketaan. Kaaka oli mun mielestä yksi, mitä laitettiin jossain vaiheessa Amerin tupakkaa. Ja onhan niitä kaikki piparminttua ja mentholia ja mä muistan aikoinaan, kun sitä menthol-savuketta mainostettiin terveystuotteena. Miettikää vähän. Eikö se ole aika hullua kyllä? Vihreitä malluja, oliko vihreitä LMääkin, niin menthol-tupakkaa mainostettiin niin kuin jollain tavalla terveystuotteena. Aika hullua kyllä. Liisa sanoi, että eihän karkkia menisi, jos ei ole sokeria. Niin. Suklaata varmaan kuitenkin menisi ilman lisättyä sokeria, mutta karkki voi olla kyllä, että se jäisi hyllyyn. Joo. Itse en kyllä osta karkkia pahemmin, mutta
Liisa sanoi, että vihreää tupakkaa ei ole enää Suomessa myynnissä. Okei, se lopetettiin sitten. Mutta se oli joskus silloin aikoinaan, niin mä muistan sen, kun tupakkaan tehtiin, siihen filsuun tehtiin reikiä, että se olisi jollain tavalla, tulisi vähemmän sitä tupakan savua. No, mitä siinä tapahtui? Henkilöt, jotka poltti sitä tupakkaa, ne huomasivat, että siitä tulee vähemmän savua, ne poltti useamman tupakan, tai sitten ne katkaisi sen filsun kokonaan. Eli nämä on semmoisia keinotekoisia markkinointijuttuja, tuo filterin reikien tekeminen ja sitten tämä mentholit, nämä on semmoisia niin kuin apinaa koijataan suomeksi sanottuna. Tupakka on vaarallista ja haitallista, että se on yksi selkeästi. Ja Raksi sanoo, että johonkin voi olla terveysvaikutuksia, mutta ne on kyllä aika vähäiset, sanotaanko yleisesti ottaen. Että hyvin harva varmaan sitä tarvitsee mihinkään sairauden hoitoon. Eli Mutta se on koukuttavaa ja se on, kun ihmisen saa koukkuun tuommoisen, siitä on paha päivä. Siis mä en oikeastaan tiedä yhtään tupakoijaa, mikä ei haluaisi polttaa tai siis mikä ei haluaisi lopettaa tupakointia. Onko siellä joku tupakoija, mikä ei halua lopettaa tupakointia? Se on eri asia, jos ei pysty, se on toki eri juttu, mutta onko joku sellainen, joka ei halua lopettaa tupakointia? Mä en ole koskaan kuullut, että joku olisi sanoa, että en kyllä halua lopettaa tupakointia, mutta toki niitäkin varmaan on kyllä. Haluaisiko Liisa lopettaa tupakoinnin? Liisa, että kai sitä haluaa se paljon muuta. Liisa on kyllä Liisa, ei siinä voi muuta sanoa. Joo. Olen itsekin siis yrittänyt tupakoida ja opetella polttaa, mutta mä en ole ikinä oppinut. Mun mielestä se on aina ollut pahaa ja sitten se on semmoinen, kun sitä on polttanut, niin se on vaikuttanut selkeästi hapenottoa ja huomannut portaissa, ettei jaksa samalla ja muuta. Niin mä oon kokenut sen aina aika haitalliseksi tuotteeksi. Aina. Ei ole koskaan ollut sillä tavalla, että niin kuin omalla tavallaan, mä tiedän semmoisia henkilöitä, jotka istuu aamukahville ja pistää tupakkaa ja ne nauttivat siitä oikein niin kuin nauttimalla nauttimat. Mulla ei ole koskaan ollut semmoista. Että mä menisin kupin kanssa ulos ja poltan tupakkaa ja nautin siitä tupakoinnista. Semmoista mulla ei kyllä oikein ollut. Että aina se on pahan makusta ja yskittää ja niin edespäin. Liisa sanoo, että monesti kokeilut, mutta ei onnistu päiväpilalla ilman. Onko sun Liisa sama kuin oli tämän Speden elokuva, tämä Tupakkalakko, missä se henkilö yritti olla tupakoimatta, niin oli varoituskyltit, että tupakkalakko menossa. Leo Lastumäkiä siinä oli pääosissa. Mä laitas, mutta tänään tuli City matsi. Katsotaanpa. Tuosta. Joo, se on taas myöhempi matsi tuo Ipswich Manchester City. Perkele. Nottingham, Southampton, Manu, Brighton ja Everton, Tottenham on noin 4 alkaa. Nyt mä mietin, minkä mä katson. Everton, Tottenham, Manchester United, Brighton, Nottingham, Southampton. Eli mullahan on Tottenhamissa Kulusevski. Itse hankali nimi. Kulusevski on mukana. Ja sitten mulla on Manussa on Onanaa maalissa ja sitten Nottingham Southampton mulla on aina puolustuksessa. Eli tuossa on oikeastaan
hankala miettiä, minkä hän noista kattoisi. Nottingham pelihän voisi olla kyllä kiinnostavin, kun se on pärjännyt aika hyvin. Liisasaton ei ollut kyllä, mutta siis koukuttavainen ja pitää olla asenne kohdalla, että lopettaa. Niin, en mä tiedä, asenne tai tahtotila. Tahtotila. Pitää olla joku motivaatio siihen. Sehän on semmoinen niin kuin, tupakointihan on sosiaalinen juttu, eli monesti koulussa poltettiin siellä takana jossain, se oli sosiaalinen juttu, ja sitten kun on ravintoloita ja muita, niin mentiin tupakalle niin sanotusti, se oli sosiaalinen juttu, mutta siitä sitten jäädään sitten polttelemaan sitä. En suosittele kenellekään tupakointia, jos et koskaan ole polttanut, ei kannata kyllä kokeilla. Kaikkea ei kannata kokeilla. Tupakka on yksi niistä, mistä kannattaa pysyä hyvin kaukana. Sama nämä mällit eli nuuskat ja tällaiset. Liisa sanoi sitä, jos väkisin yrittää lopettaa, siitä se on sydäri ja ressi. niin. Eli siis Liisa tarkoittaa sitä, että tupakan polttaminen haittavaikutuksen on vähemmän ressaava kuin sen lopettaminen. Tätäkö hän haki tässä takaa? Voihan se toki olla kyllä näin. Pete sanoo, että juu, ei se helppo ole lopettaa, jos 40 vuotta on kärryllistä, toki joillekin voi olla. Niin. Jollekin se voi Pete olla vuoden jälkeen vaikeaa, tai se vaadi 40 vuotta. Välttämättä. Onhan se Pete kallista lystiä, täytyy olla rahaa taskussa, jos tupakkaa polttaa. Se on kallista. Vaikka ostaisi mitä sätkäpaperia ja muuta, niin kallista se on. Sätkätupakkaa ja paperia ja muuta, niin kallista se on. Mutta siinä mielessä, jos ajattelee tämän asian, että ei siellä pelaa vaikka lottoa joka viikko tai Veikkauksen pelejä, niin nehän on myös sellainen ylimääräinen vero, mikä me maksetaan vapaaehtoisesti, niin sitä voi vähän vertaa tupakkaa, että siinä on sama juttu. Sitten jos tekee molempia, pelaa lottoja ja polttaa tupakkaa ja lisäksi ostaa vielä iltapäivälehden, niin kyllä sitten on pahat tilanteet jo menossa. No iltapäivälehdet on myös semmoinen ylimääräinen vero, joka joku suostuu maksamaan. Jututhan niissä on ihan kuraa kaikki. Ja. Mä muistan aikoinaan silloin lamaa ennen ehkä, vähän lama-aikaankin, niin olin myymässä yhdessä paikassa, niin siellä oli Iltalehti ja Ilta-Sanomat, mitä mä myin siinä, niin tuli niitä aina sama selattu. Ja mä ihmettelin sitä, että minkä takia joku ostaa näitä lehtiä. Ja en ole kyllä itse niitä ostellut. Peter, että voisiko sanoa, että olen koukussa ja on kallista. Mitäs Pete, jos sä löytäisit kesätansseista joku naisen, mikä ei sietäisi tupakan polttoon, niin joutuisitko sitten tekemään tämän valinnan, niin olisiko se vaikea vai helppo? Nainen vai tupakka, Pete? Kyllä naisilla on monesti voimaanottava vaikutus. Ja miksei miehilläkin naisille? Liisa mielestä Pete ei lopettaisi. No se on, mä vähän olen eri mieltä, Liisa, kyllä. Ai niin, se on jäärä. Niin se on totta. Mä unohdin tuon jääryyden taas tuossa. Aivan totta, Liisa, joo.
Pete sanoi, että Liisa alkoi käyttämään käänteet psykologia. Voi vitsi sentään, sekin vielä. Eli Petehän on siis tänään tupakkalakossa, kun se on niin jääräpäinen, kun Liisa sanoi käänteispsykologina tonni, tai psykiatriana vai mikä se on. Niin, Liisa sanoi, Petri, tähän ei mennä eikä röökiä lopeteta. Joo. Joo, vähän oli tuossa leijonaa jäänyt, niin otin tässä samalla pois. Niin tuli joutua kaljat pois ja leijona pois, tai yksi kalja ja vähän leijonaa, niin join tässä. Ja kohta mä lähden nauttimaan sitten jalkapallosta. Ja tämä nyt ilmoittaa, että pitäisi taas päivittää tämä kone. Juuri päivitin ja Windows haluaa, tai Microsoft haluaa, että asentaisi tuon Pink-selaimen. Ja nyt mä laitoin taas Googlen tähän oletusselaimeksi, niin uskokaa vaan, että kun mä päivitän tänne taas, siellä on se pingi kummitteli. Mutta en anta periksi, en ole asentamassa sitä. Pete sanoo, Liisa, katsos, kun mulle edelläkään ole sitä työhakuvelvoitetta. Miten se näin, Pete, voi olla? Eikö se tullut niin kuin voimaan, että pitää hakea monta kertaa kuukaudessa? Miten sä oot sen välttänyt? Miten se on, Pete, mahdollista? Onko pohjoisessa eri säännöt kuin muualla maailmassa tai Etelä-Suomessa? Eikö se tullut juuri se, että täytyy monta kertaa kuukaudessa ilmoittautua? Liisa, että voi sinne mennä, vaikka joku sanoi, että ei tarvii. Mutta mä en nyt ymmärrä, että miksei sitten. Petehän on siis parhaassa työiässä kuitenkin. Raksi sanoi, että riippuu henkilöistä, onko työhakuvelvoite. Onko näin? Voiko se olla? Se on epätasa-arvoa sitten. Mikä helveti tossa sitten on? Miten, Pete, sulla voi olla tommonen, että onko se vajaakuntoinen? Jos sä oot vajaakuntoinen, suthan pitää pistää eläkkeelle eikä roikottaa sitten. Eihän tuossa ole niinku mitään järkeä. Eli jos Pete on niinku työttömänä, mutta ei ole työnhakuvelvoitteita, kun on osa työkykyinen, niin mulle ei niinku mene ajatukseen tää kyllä. Eli jos ei susta ole töihin, Pete, niin eläkkeelle. Se on selkeä juttu mun mielestä. Et miten voi olla työttömänä ilman työnhakuvelvoitetta? Kyllä tämä nykymaailmaa, mä en pysy kärryillä kyllä. Liisa sanoi Suomessa työpaikkoja. Raksi sanoi, että varmaan kouluun laittavat nuoret miehet. Eihän tuo Pete nyt niin vanhaa, vähän yli 50, parhaassa iässä kyllä. Toki kunto ei varmaan ole parasta A-ryhmää, mutta kuitenkin. Pete sanoi, että Liisa ei Suomessa, Liisa, no missä kaupungissa? Joo, ei Liisa on nyt vähän tuossa nyt ilkeä, koska kyllä jokainen tietää, että ei sitä niin vaan lähdetä jonnekin toiselle paikkakunnalle. Se vaatii rahaa ja pääomaa, että jos Pete hakee töitä, niin ei se voi johonkin Iisalmeen lähteä tuosta vaan töihin. Se vaatii kämpät ja vakituisen työ ja muuta. Ja kuka se maksaa molemmissa paikoissa ne kämpät sitten? Liisa, Petri, meilläkin paikka auki. Mutta eihän Petekään nyt niin hullu, että se Sastamalaan muuttaa. Ei se niin. Kyllähän Kemi nyt parempi paikka on kuin Sastamala. Toki Petehän voisi junalla kulkea Kemi-Sastamala väliin. Toki työmatka olisi kyllä aika raskas. Vai pysähtyykö juna Sastamalassa muuten?
Kyllä siellä taitaa juna-asema olla, vai onko se? Mitäs kautta tuo Porijuna menee? Meneekö se Sastamalan kautta? Hetkinen, Nokialle. Voi se mennä, joo, kyllä. Nakkimuusi sanoi, että kipeä keppi tarjosi Petelle töitä. Kipeä keppi. Liisa sanoi, että siis minä olin työtön ja muutin toiselle paikkakunnalle ja Pete sanoi, että Liisa, sinä et ole minä. Niin. Ai nimimerkki kipeä keppi tarjosi Petelle töitä. Okei, mitähän töitä se tarjosi? Petehän voisi perustaa OnlyFansin, hei. Sehän voisi olla kuitenkin tämmöinen Kemin karhu niin sanotusti. Niin Liisa tulisi tuonne kertoa työtarjouksia ja maksaisi aina, kun katselisi, kun Pete vähän voimistelisi siellä. Mutta joo, ei se ole niin helppoa lähteä toiselle, varsinkin kun ikää on paljon. No Petehän on vielä nuori, mutta on sille liikaa ikää siihen, että se lähtisi työpaikan perässä toiselle paikkakunnalle. Niin ei siinä kyllä olisi mitään järkeä. Liisa sanoi, että Petri, en nyt tässä laitamissa töissä, mutta hyvin pärjäisit siinä. Mä en usko kyllä, että Pete pohjoisesta lähtee etelään päin. Mä en jaksa uskoa. Sehän on meille ihmisiä, kun me vanhetaan, niin me halutaan vetäytyä vähän syrjään ja pohjoiseen mieluummin kuin tuonne etelään. Mutta ei toki tuo Sastamala nyt kovin vilkas keskus ole. Onko se edes Prismaat? Ei ole muuten S-kauppa siellä. Niin ei se nyt ole sillä tavalla ruuhka Suomea, mutta onhan siellä toki, no joo. Tai en mä nyt tiedä, oliko Liisa Sastamalassa, mutta näin mä oletin. Eli entinen Vammala, Invalidate. Liisan Torniossa oli hetki sitten opparipaikka rajavartijan eli tulliin. Ei Petestä tuohon ole. Nyt Liisa, sä ajattelet tuon väärin, jos Pete on osittain liikuntarajoitteinen, niin eihän sille käy mikään rajavartijan homma. Kasku et sano palomieheksi, että siellä olisi Oulussa palomiehen paikka vapaana. Ei noin rajamieheksi mennään huonokuntoiset ja ei se kyllä ole. Onhan noita työpaikkoja, mutta kun eihän niihin siis oikeasti pitää ajatella, mihin voi mennä. Kyllä tuo huono liikuntakyky rajoittaa, Liisa. Tuo rajavartiohomma, se vaatii hyvää kuntoa ja kaikkea muutakin. Nuorten miesten hommaa se on. Liisa, tullissa nyt ei tarvitse juosta, kunhan tutkii laukkuja. No hei, mietipä nyt, jos tullissa vaikka Pete on semmoisen laitteen kanssa, tutkii autoja ja menee polvilleen, niin kuka se nostaa ylös sieltä? Hei, Liisa, nyt vähän valoja Liisa päällä. Pete, mulla on tässä menossa tämä ammatillinen kuntoutusselvitys, niin kuin Liisa varmaan tietää, ja lääkäri P-lausunto takataskussa, niin. Raksi sanoo, että eihän Tornion ja Haaparannan väli tutkita ketään. Ai saa niin joo, mä en ajatellut ollenkaan. Mutta jos tutkitaan, pomo sanoo Petelle, että me katsotaan auton alusta ja Pete menee sinne polville, niin eihän se pääse sieltä ylös sitten enää, että ei se toimi kyllä. Eikä kauppaa voi mennä hyllyttäjäksikään, että kyllä se rajoittaa, kun on iso kokoinen ja vähän vajaat on liikeradat, niin kyllä se rajoittaa. Raksi sanoi, että varmaan siellä kopissa jonkun pitää silti istua. Joo, mutta ei se yleensä ole pelkkää istumista, että siihen sisältyy paljon muutakin huoltotöitä ja kaiken näköistä noissa aina. Että ei se ole
että näkee sen rajamiehen, että se istuu siinä kopissa, että se ei muuta tee kuin istuu, niin kyllä niillä on kaiken näköistä hommaa. Olen mä itse kyllä vahtimestarina istunut siinä vaksin kopissa, ja aina kun joku menee ohi, niin se katsoo, että vaksi istuu kopissa, mutta sanotaan kun näin, että 80% päivästä kertyi kaikesta muusta. Siinä on kaiken näköistä kantamista, liikuttamista, muttarin kääntämistä, ovien korjausta ja ties mitä. Eli se hetki, kun sä näet sen siinä kopilla, niin ei tarkoita, että siellä ei muut hommaa ole. Eli kyllä se nyt ei kyllä Peten homma ole tuo. Mitäs Petri Hourula nyt tarkkana? Oletko valmiina? Kysytään näin. Tämmöinen kysymys Petri Hourulalle nyt. Mullahan on sulle työpaikka, Petri Hourula. Mitäs Liisa sanot tähän? Mullahan on Petelle työpaikka. Ei tarvi lähteä kotota edes mihinkään. Palkka nyt tietysti on vähän mitä on, mutta se hyvä työmies saa enemmän palkkaa ja huonompi vähän vähemmän. Joko Raksi arvasit, mikä työpaikka mulla on Petelle? Toki itse en ole siinä työnantaja eikä muutakaan, vaan siis ihan selkeä juttu. Peter Ritsetkin on ollut kirjastosvahti, mutta joo, joskus 194. Mutta hei, nyt mä sanon tämän, mikä mun mielestä Petelle olisi selvä työhomma, mitä Pete voisi tehdä. Petri Hourula, ala tubettajaksi. Hei. Jotkuhan isot tubettajat tienaa aika paljon, niin Petri, ala tubettajaksi. Oi. Kyllä se voisi olla, jos keksisi vain joku hyvin idea, missä pystyisi tienaamaan paljon tubettajia, niin varmaan on ihan vartija otettava, mutta se on vähän sitten, että mikä se juttu on. Ei kannata minusta ottaa mallia. Vähän reilu 100 kuukaudessa tulee tubettamisesta, niin ei sillä kyllä pysty elämään niin sanotusti. Onhan se tietysti, ruokaahan on murusetkin. Ei kai siinä sen kummallisempaa. Tämä on aika hauskaa tämä tubettaminen, kun mä viimeksi kerroin siitä, kun USAsta pyydettiin verotiedot ja muu, niin periaatteessa nyt kun mä tubetan tässä, niin mä saan sen 100 euroa kuukaudessa, vähän reilu. Nyt voi tulla vähän vähemmän, kun mä oon vähemmän tubettanut, niin vähän reilu 100 euroa, niin siitä menee vero Amerikkaan ja sitten siitä YouTube ottaa oman osuutensa. Ja sen lisäksi vielä Suomen verottaja ottaa osuutensa. Eli periaatteessa 3 instanssia. Kun mä YouTubesta saan tuloja, niin ensin YouTube ottaa omat provisionsa pois. Sen jälkeen USA-verottaja ottaa verot ja Suomen verottaja ottaa verot. Niin uskokaa vaan, ettei siitä 100 kovin paljon kuukaudessa jää kyllä tuloja. Mutta omalla tavallaan kuitenkin jää jotain ja se on mun mielestä ihan hyvä, että jotain jää, mutta ei tällä niin pystyisi millään tavalla itsensä elättää eikä muutakaan. Ei edes oikeastaan, rommeissa voisi just pysyä, jos se olisi ajatus. Että se vaatisi jotain sitten ihan keksiä jotain uniikkia. Mutta mä en missään tapauksessa valita, siitä ei ole kyse, koska silloin kun mä aloitin tämän tubettamisen vuonna 2006 ja sitten aktiivisesti 2007, niin silloin ei tämmöisiä mitään tuloja näistä ollut. Että tämähän on tullut muutama vuosi sitten tämä juttu ja nuorethan noita osaa hyödyntää. Ei tämmöinen Pete, mulla on sama vika kuin Petellä, että mä oon niin jäärä, että ei musta niinku ole tähän niinku kehittämään kanavaa sen kummemmin. Mä teen aina uusia juttuja, mutta semmoinen nyt lähtisi niinku oikein niin kuin ideoita tekemään ja kehittää, niin ei musta ole siihen. Mä olin jäärä siihen ja sen mä itsekin myönnän. Ei siinä mitään. Se hyväksytään täysin. Katsotaan, mitä tämä Iltalehti kertoo.
Joo, Antti Kaikkonen huudatti puolueen väkeä, no kyllä kiinnostaa. Jonkun pihalle on tullut kiirunako toi on vai mikä toi on. Joo. Mekaanikot paljastavat, mikä autot kestävät jopa 800 000 kilometriä. Katsotaanpa, onko täällä Mersua mainittu. Katsotaanpa. Ja videon lopusta. Iltalehti kysyi suomalaisilta, eli tämä on niin kysymystutkimus, ei mitään merkitystä ole. Mä nyt ajattelin, että se olisi ihan oikea juttu ollut, mutta se oli vaan, että Iltalehti kysynyt lukijoilta. Niin. Joo. Toyota oli 1 ja Mersu 2. Voi se käytännössäkin olla kyllä näin. Että. Joo, Pete on ollut 94 kirjastossa, niin Pete, sä oot ollut lama-aikana töissä. Sehän jo saavutus sinällään, että joku on lama-aikana ollut töissä. Joo, otetaan vielä tähän keskusteluun Erika Wigmanin kappaleesta tai tuosta esityksestä. Mun mielestä se oli hieno kyllä. Tai siis musiikillisesti se oli huono ja esitys. Muutenkin se oli omat murheensa, mutta se oli sillä mielessä hienosti toteutettu. Se Unaja-juttu oli kyllä kova siinä. Mä uskon, että se tulee pärjäämään. Onkohan meillä muuten Suomessa yhtään vanhaan kodista tubettavaa henkilöä? Tuleeko Petestä ensimmäinen sitten? Sehän olisi kova kyllä. Onko Raksi katsonut Erika Wigmanin esityksen, mitä se nuorella miehellä herättää ajatuksia? Raksi, etten seuraa kyseistä henkilöä, nyt parempi syö kuin emäntä teki ruoat. Raksi lähti karkuun, kun kysyttiin Erika Wigmanin videosta. Se oli ehkä viisas ratkaisu Raksi kyllä, kun jos siellä emäntä tekee ruokaa, niin parempi kuin ei ota mitään kantaa. Mä oon niin sitä mieltä tuosta, että naiset yleensä niin suhtautuu negatiivisesti ja miehet positiivisesti ja sitten se kokonaisuus on se, mikä menee siihen kilpailuun ja toivottavasti pärjää siinä. Mun mielestä se oli kyllä kohtuullinen veto tuossa kaiken kaikkiaan. Koreografia ja se Hunaja-juttu oli mun mielestä erittäin hyvin oivallettu kyllä. Eli kaiken kaikkiaan hieno spektaakkeli. Musiikillisesti toki aika surkea, kun en mä sanoisi sanoista selvää, mutta sillähän ei ole merkitystä, koska show ratkaisee. Eihän tuosta niin kuin Kääriänkään kappaleesta sano alussa yhtään mitään selvää, kun se möngersi ja niin edespäin, mutta show ratkaisee. Kilpailu on show ja show ratkaisee.
Elioma vaan sanoi, että muutama amerikkalaisen autoasentajan mielipide Toyota ja Honda ei kysytty suomalaiselta. Joo, niin kuin mä äkkiä vaan vilkasin mä ajattelin, että se on joku tutkimus ihan oikein, mutta se oli jo mielipiteiden kysymys, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Joskus kyllä toki mielipiteelläkin on merkitystä. Eli joskus aikoinaan sanottiin, että Simka-tonni korjaamon onni, ja se kyllä piti paikkaansa hyvin vahvasti. Eli siinä oli selkeästi, ihmisten asenne oli kyllä, se kohtasi kyllä tämän automerkin, Simka-tonnin. Se oli kyllä aika paska auto. Mullakin on joskus ollut sellainen, mutta se oli huono. Ranskalaista laatua, joo. Kyllä jos autoista puhutaan, niin onhan meillä auto, se on Mersu. Kaikki muut on vain kulkuneuvoja. Ja vähän noin sähköautojuttukin on semmoinen, että mä oon katsonut en muista mikä tubettaja, mikä on tehnyt näitä videoita ja muutama muukin sitten, niin siellä kun on tämä sähköauto käytännössä, miten ongelmallinen se on. Eli kun sä ostat sähköauton kaupasta, hinta voi putoa 15 000 hetkessä, niin onhan se aivan järjetöntä. Ja jossain oli juttu, että joku ajoi sähköautolla, niin tuommoiseen, kun oli rekasta oli rengas hajonnut johonkin sellaiseen paikkaan ja se osui tuonne akkuun, niin 50 000 remontti sähköauto. 60 000 autoa, 50 000 remontti, niin kyllä se sähköauton omistaminen kautta hallinta vaatii paksua lompakkoa. Eli kyllä se vaan on. Mutta voihan se ihanteellisesti niin toimii ihan hyvin, jos ei ole mitään ongelmia. Että otat virtaa ja ajelet lyhyitä matkoja ja vähän pitempiäkin, niin jos vaan onnistuu lataukset ja muut, niin siinä me ollaan. Itse pidän kyllä sitä omalla tavalla ihmisten kusetuksena toi sähköauto, koska silloin kun sitä markkinoitiin, niin puhuttiin, että sähkö on niin edullista ja halpaa, että ajaminen ja kulut on minimaaliset, niin käytäntö on osoittanut, että näin ei ole. Eli jossain tapauksessa sähköauto on kalliimpaa kuin tämä bensavehkeily. Ja mitä tulee sitten ympäristöön, niin sähköauton ilmeisesti valmistaminen on ympäristöä hyvin kuormittava tapahtuma kuitenkin. Eli onneksi ne on niin kalliita, ettei ne yleisty. Mutta tuntuu vähän hullulta kyllä, että mikä niissä akuissa maksaa niin helvetisti. Meillä on tietysti nykyään autossa se ongelma, että kun se on, kaikki toiminnot on sähköisiä, bensa-autossakin on hyvin paljon sähkötoimintoja, niin kyllähän toi varmaan syö noiden autojen akkua. Mutta yksi on mun mielestä on iso verrattuna bensa-autoon. Jos mä niin ajan autolla, bensa-autolla, mä huomaan, että bensa käy vähin, mä menen huoltoasemalle tankkaamaan, se on saman tien muutama minuutti, niin se on 10 minuutissa mä oon tankannut ja maksanut. Ja lähden jatkaa matkaa, niin sähköautolla ajat siihen, niin helposti joudut siinä puoli tuntia tunnin seisomaan ja lataamaan sitä akkua. Et se on ehkä se suurin heikkous tuossa sähköautossa, latausaika. Sitten kun ne saa tuon latausajan 10 minuuttia, niin kyllä sitten on sähköauto aika kova, mutta nykyisellään vielä niin se latausaika on aivan liian pitkä. Ja tuskin se siitä ihan hetkessä muuttuu. Raksi sanoi, että juolahti muuten päähän tosiaan, että Erika Hickman taitaa olla Eurovision Suomen edustaja tänä vuonna ilmeisesti. Kyllä Raksi on samassa aika vahvasti samaa mieltä, että kyllähän tuo erottuu niin paljon niistä muista, että kyllä siinä taitaa niin Raksi käydä. Ja siis se on huono kappale, se on eikä, jos näin miettii, mutta se esitys, show oli hyvä ja kyllä se voi pärjätä siellä. Ja mun mielestä hienoa, että suomalaiset on ruvennut tekemään tänne UM-kisaan tämmöisiä vähän erilaisia kappaleita, kun
Mä muistan senkin ajan, kun siellä oli Katri, Helena ja Kojo ja niin paljon, ne veti semmoisia. Mä en muista, oliko jopa Viktor Klimenko aikoinaan Euroviisusehdokkaan. Tai siis esiintymässä, vai oliko se siinä Lapponia-kappaleessa vai miten se oli, en muista, mutta kuitenkin. Ja Juise Leskinenkin on ollut, sekin olisi voinut pärjätä muuten aikoinaan silloin. Olikohan se Karjalan A-kappale? Raksi sanoi, että Suomi voitti jo kerran, toista ei tule. Nyt Raksi ja Petri Hourula. Muistatteko, kun Suomi voitti jääkiekon maailmanmestaruuden, silloinkin puhuttiin, että Suomi voitti kerran ja toista ei tule. Miten sitten kävikään? Suomi haki sitä mestaruutta niin kauan ja sitten kun se tuli, niin moni sanoi juuri silloinkin, että nyt se tuli ja toista ei kyllä tule. Mutta näin vaan on käynyt, eli toinenkin on tullut. Eli käykö näistä Petri Hourula ja Raksi, että tuosta Suomesta tulee Euroviisun semmoinen niin kuin normivoittaja, niin kuin Irlanti taisi olla aikoinaan. Vetellä vähän menee niin kuin hard rock, halleluja menee vähän niin kuin sinne synnyinseudulle niin sanotusti, niin mutta kyllä mä uskon, että jos toi Erika Wikmanin kappale menee Euroviisuun, niin kyllä se ainakin jatkoon menee. Mä sanoisin jopa, että 5 joukossa on toi ihan varmasti. Toki siinä on se tietty, että miten ne toteuttaa tuolla lavalla ton shown sitten, se voi olla vaikeampaa. Että siellä on lava täynnä hunajaa sitten, mutta no joo, osaa ne harjoitella, ammattilaisia noin. Muistakaapa muuten yläpeukut, jos ei minulle, niin Erika Wikmanille kuitenkin. Naiset varsinkin. Erikalle yläpeukut pystyy. Raksi ei usko, että viisumin voitto on musiikista enemmän kuin politiikkaa. Niin ja showta, politiikkaa ja showta. Ja se on ihan hyvä, että se on ehkä ihan ok. Vetesaat jääkiekko joukkueen lajien pelaamalla tulee, ja jos tulee kulta-äänestys sitten erikseen. Mutta eikö tuo Euroviisuskin voittotu porukka? Siellä on tiimi ympärillä, mikä sitä tekee. Eihän yksin siellä ole, Pete. Tuossa Euroviisussa siinä on musiikilliset säveltäjät, tekijät, taustajoukot ja muut. Se on joukkuepeli. Eli siellä on valmentajat, managerit, sitten joukkuekilpailijat ja niin edespäin. Eli joukkuelajihan tuo Euroviisutkin on, Pete. Nyt valot päälle, Pete, siellä. Goldmanit, huomenna tulee Trump-pomo takaisin valtaan. Joo, näin on. Huomenna alkaa uusi maailmankirja. Mutta en mä tiedä, Goldman, eikö se ole melkein sama, kuka siellä johdossa on, niin samalla me käydään tässä kaupassa, syödään ja käydään vessassa, että ei kai se siitä muutu miksikään. Koska nuo poliitikot tekee niin paljon kaikkea semmoista, mistä me ei tiedetä, ja se on helvetin hyvä, ettei me tiedetä, ehkä mä sanoisin näin. Tieto lisää tuskaa. Ohoi. Talviväsymystä, joo. Onhan tämä taas ollut aikamoinen talvi kyllä, että pimeätä on ja märkää ja luntakin on ollut aika kivasti. Mutta ei tässä kauaa ole, kun rupeaa kevätaurinko painaa päälle, niin sitten se on hienoa aikaa kyllä.
Joo, kiva sunnuntai on tänään. Ulkona ihan jees ilma ja kohta telkkarista alkaa jalkapallo. Mä jotenkin odotan nyt aika paljon näitä pelejä ja varsinkin Cityn peliä. Goldman sitten jo pitkäaikainen jo juhannus. Sä hyppäsit ton vapun yli, niin kuin kanavakin hyppäsi vapun yli suoraan juhannukseen. Kyllähän vappu alkaa olla semmoista aikaa sitten, jota alkaa lehdissä olla puita ja muuta. Juhannus kun tulee, Goldman alkaa kesäkin olla vähän niin kuin ohi niin sanotusti. Vaikka toki heinäkuu on aina aika lämmin, ei se kyllä aina ollut, mutta sanotaanko näin, kun juhannuksessa ollaan, niin alkaa jo ole kesän loppumisen merkkejä silloinkin. Mä muistan sen yhden juhannuksen, kun satoi rakeita, mutta siitä mä en muista mikä vuosi se oli. Raksilla melko ajoissa Euroviisukeskustelu Suomen edustaja valitaan ensi kuussa ja finalisti toukokuussa, jos nyt Wikipedia pitää paikkaansa. Niin, tai oikeastaan Raksi keskustelu Erika Wikmanin kappaleesta. Se oli se ehkä pointti, mutta sehän nyt johtaa tietysti siihen, että voittaako hän karsinnan ja pääseekö Euroviisuihin. Eli ei tässä vielä keskusteltu muista Euroviisukappaleesta, mutta oletusarvo on, että tämä menee jatkoon. Riivarin mielestä Tepsi tippuu Suomi-sarjaan, Jokerit nousee sen SM-sarjaan. Katsotaan muuten mikä siellä on tilanne, en ole jääkiekkoa niin seurannut. Katsotaanpa. Hetkinen, seuraava sivu. TPS-hän on 5. 50, ei se varmaan kyllä tipu TPS. En jaksa kyllä siihen uskoa. Jyppi, Pelikas, HPK, Jukurit. En mä usko, että Tepsi kyllä tippuu. No katsotaan sitten tuo. No Jokerit johtaa kyllä aika selvästi, 79. Ja joo, Jokerien nousu voi pitää paikkaansa, mutta en usko oikein, että Tepsi tippuu kyllä. Vai mitäs mieltä Petri Hourula, tippuuko Tepsi? Kaamo sanoo, että ei tule Jokerit nousemaan. Mitäs Kaamo toi nyt tarkoittaa? Sehän johtaa tuo sarjakärjessä, niin eikö siitä nyt ole selkeä nousun fiiliksi? Oi, mä otan palan lihapiirakka.
Kaimosateisen sarjan johtaminen takaa nousua. Ei, mutta antaa se vähän edellytyksiä kuitenkin. Riivasaat kyllä Jokerit, vaikka rahalla runnotaan SM-liigaan. Olisi se hyvä lisää SM-liigassa. Kyllähän se on kiinnostava joukkue. Eli totta kai ne ajattelee sitä, että kuinka paljon katsojia saadaan. Että jos te mietitte, että siellä perää vaikka Tappara ja joku Jukurit vastakkain, niin onhan se paljon miellyttävämpi ottelu, kiinnostavampi, jos siellä pitää Tappara ja vastaan Jokerit esimerkiksi. Tai HIFK vastaan Jokerit, niin onhan se isompi kiinnostavuusaste. Vedeltä jos kysytään, niin TPS on tuleva Suomen mestari jääkiekossa. Pistäisi Pete vielä vuosiluku tuohon perään. Katos, Taimneesikin on selvinnyt viikonlopusta. Tai miten selvinnyt, mutta pärjännyt viikonlopun yli. Mukavaa suuntaan, kun säilyi huomenna, jos voi vaihtua Amerikan presidentti. Tuli sopivasti Tampax mainos. Se on toi Avekki käynyt sun koneellasku, jos tulee Tampax mainoksia. Kaamosan karsintapelissä oli hyvä, sen voittaja pääsee tai jää liikaa. Pete sanoi, että 2025. Kaamo kävi Taimersin verkkoilla perjantaina. Riivassa Tepsillä on tullut plasma sekaisin viimeiset 5 vuotta, rahoitus loppuu, kodisojen ja muiden kärsivällisyys loppuu. Mutta kyllä tuo jääkiekkokin on semmoinen laji, että on joukkueella tulee niitä kuivia kausia. Koskas muuten HIFK on viimeksi voittanut mestaruuden, onhan siitäkin ikuisuusaikaa. Eli HIFKkin aina vaikuttaa, että saattaisi pärjää, mutta ei se sitten kuitenkaan pärjää. Pitäisi olla Eemelin paikalla, se varmaan tietäisi, koska HIFK on viimeksi voittanut. Tää saatte Kaamo perkele, se on mun kaverin verkko ja se on iso ja nopea mies. No hyvä, että pääsee karkuun, kun Kaamo suuttuu. Kaamo sanoo, että HIFK-porukka on ok, mutta liikaa vanhoja pelejä paska valmentaja. Se on muuten mielenkiintoinen juttu tuo paska valmentaja, kun sä ajattelet, että se onko joukkue pärjää, niin valmentaja on hyvä, ja sitten kun ei pärjää, niin on valmentajan vika. Ja toi Helminenhän on nostanut, oliko se nyt Saipan valmentaja hyvin tuota joukkuetta, mutta onko se pelkästään Helmisen ansiota, sitä mä en tiedä. Täysin Rautarunainen sanoi, että oikein ikkunan paikan olet ollut mukava. Näin on. Näin on. Mä näytin tässä, että kävin jostain vaimolle kukkia
kukkia tuosta kaupasta ja nämä on hyvin pysynyt hengissä ja Liisa tiesi, että oli tulilatva. Eli se oli tuossa kaupassa, kun mä kävin, niin siinä oli joku tarjous, alennettu hinta, niin mä ostin tuon tulilatvan ja hyvin se on pysynyt tuossa. Et muista ihan sinäkin taimesi ostaa Avekille välillä kukkia, niin saat sinäkin olla aamusta asti lähetyksissä. Kaimusat kyllä se on Helmisen ansiota. Saipa oli viime kaudella viimeinen sarjassa. Niin, mutta onhan ne toki tehnyt siellä hankintoja ja muita. Että ne on vähän vaikea juttu. Kukas Kaamo voittaa Englannin liigan tänä vuonna? Kuka sen voittaa? Onko se nyt Liverpoolin aika? Cityhän on nyt aika huonosti mennyt, mutta tänään siis City tekee, mun mielestä Haaland tekee tänään 2 maalia. Taivasat, kauanko kesti kuulustelu, epäilevät katseeko ne yhtäkkiä kukkasen. Se on taas Taimes eri tarina, se ei lähdetä siihen. Mennään tällä vaan. Riivarissa on helpompi vaikulle antaa potkut ja halvempi vaihtoehto, kun joukkueesta potkii. Suurin osa pois. Valmentajan pesti on veitsenterällä olemista. On se niinkin. Vittumainen homma se sekin on. Se on kyllä totta, ja vittumainen homma on. Aikamoinen tuuli muuten ollut muutamana päivänä, että ihan tosissaan tullut. Tänään mun ennustus sen Cityn Haaland tekee 2 maalia. Tämän päivän ennustus, saa nyt nähdä. Ja se on vähän niin kuin oma lehmä ojassa, koska mä oon pistänyt sen mulle kapteeniksi tänne Premier Fantasuun. Onko se nyt ennustus vai onko se toivomus, en mä tiedä. Onko siinä mitään väliä? En mä mitään. Katoppa se mun informaatiovideo, sieltä se selviää. Tässä on lämpöisiä ilmoja ja tuulen takia ilmasta sähköä. Niin, halpaa pitäisi sähkön kyllä olla. Mutta ei se mitään eritoisen älyttömän halpaa ollut. Noilla tuulilla mitä oli, niin se olisi täällä miinuksen puolella. Mutta onhan se näin, kun miettii näitä sähköhommia, niin se on siis, meitähän kusetetaan meitä vesimaksuissa ja sähköjutuissa ja kaikessa, että apinaa koijataan. Ai Ville mielestä Poet of the Fall parempi. No mä en ole kyllä katsonut oikeastaan noita kappaleita, että toi Erika Wigman katsoi aamusta ja mun mielestä se oli hyvä show siinä kyllä, mutta kävikö mulle nyt sillä tavalla, kun mä ajattelin, että toi on selkeä jatkoon meni, että mä en viittinyt vaivautua muita katsoa. Voi olla näinkin. Voi olla, että musiikillisesti monikin kappale on parempi, mutta olihan toi show kyllä ihan hyvä, että oli toi hyvä idea tuohon kappaleen sopivat hunajassa uidaan. Ai sä vaan sitten juopottelet, no päästele menemään, eikä siinä sen kummallisen. En toki tuomitse. Mä otin tuossa vähän
paukut leijonaa ja sitten yhden oluen. Siinä riittää mulle ihan hyvin. Ei tekisi mieli enempää kyllä. Et en kyllä niin paljon tee, mitä kauppaan lähtisi. Sun täytyy varmaan erittäin hyvin, että kysy Danilta, se varmaan osaa sanoa tuohon paremmin. Mutta ei lähdetä tuommoiseen keskusteluun, koska toi on semmoista halventavaa keskustelua. Mä en tykkää siitä, että vaikkei toi Erika Wigman, mikä mun laulusuosikki eikä muuta, mutta ei tuommoista halventavaa keskustelua lähdetä. Se nyt ei ole, se ei kuulu aikuisten keskusteluun. Huono vitsi, oli kyllä huono vitsi, ymmärsit itsekin, että oli huono vitsi. Eli niin kuin, sanotaanko näin, että mulla ei ole mitään syytä haukkua ketään. Mä tuosta kappaleesta en ehkä tykkää, mutta toi show oli mun mielestä ihan hyvä kyllä. Eli ei siinä ole mitään järkeä lähteä haukkuun, mitä siinä voittaa. Ville Uomakka olisi voinut pitää Hartwall-areenalla. Onko se käytössä se Hartwall-areena nykyisin? Taimsot täytyypi katsoa Euroviisi-ehdokkaat, kuuluu kai sivistykseen. No, mä oon vasta katsonut, yksi päivä tuli joku toinen kappale ja sitten tuli tämä Wigman ja aamusta katoin. Ja mä sanoisin, että se on niin shown kannalta hyvä. Ja huono lauluhan se on, sanoista ei saa selvää. Ja en mä nyt mitenkään sympatiseeraa Wigmania muutenkaan, mutta se on vähän niin kuin kikasta, vähän niin kuin toinen versio, mutta omalla tavallaan toi show, mikä oli mun mielestä, se oli ihan hyvä. Eli hyvä show. Eli siltä pohjalta, jos lähtee miettimään, niin hyvä showhan se oli. Mä just sanoin aikaisemmin tässä lähetyksen alussa, että jos joku niin katsoo tuota kappaletta, niin naiset tuomitsee, totta kai, kun ollaan vähissä vaatteissa ja pyöritään siinä, ties missä asennossa, naiset tuomitsee, sitten miehet taas miettii sitä seksuaalista näkemystä siitä. Mutta mä itse en mieti näitä kumpaakaan, mä mietin sitä, että miten se pärjäisi itse siinä kilpailussa. Ja mun mielestä se on siihen sopiva kappale kyllä. En tiedä Hanneista kyllä yhtään mitään. Eikä paljon kiinnostakaan. Ville ei tykkää Erika Wigmanista ja fanita vaan Elastista. Joo, mutta mietipä sitä, että en mäkään niin erikoisesti dikkaa tuosta Erika Wigmanista ja hänen kappaleestaan, mutta se show, mikä tuossa oli, mun mielestä se oli niin hyvä. Sillä voi pärjää kilpailussa. En mä usko, jos Elastinen lähtee tekemään kappaleen, niin ei sillä kyllä Euroviisuissa pärjätä. Vaikka onhan sillä jotain hyviä kappaleita, mutta ei se kyllä pärjäisi Euroviisussa. Eli tämähän se pointti on, kun tehdään UMK-kisa, niin siitä haetaan Euroviisu-ehdokasta ja siihen toimii hyvin toi show. Se on hyvä, kun katsoo noita ulkomaalaisten ihmisten reaktioita noihin. Mä yleensä katson noita ulkomaisten ihmisten reaktioita noihin videoihin, niin siinä on aika hauskoja kommentteja. Ville toivoi joku muuttaa, mutta mietipä Ville sitä, että kuka kisoissa voi pärjää. Mieti sitä hetken aikaa. Toki saat olla mitä mieltä haluat, eikä se siinä. Erittäin hyvin, sä oot onnaisen rehevä nainen, mutta toi just tarkoittaa sitä, että sä mietit sitä ulkoista hapituksetta eikä kokonaisuutta. Mutta saat sä toki miettiä, jos sä haluat. Mä sanoin näin, että naiset tuomitsee ja miehet katsoo tätä ulkoista hapitusta, mutta mä itse ajattelen sitä shown kannalta. Eli joo. Ville Portfili en kuuntele Eerikaa, vaan kuuntele Peijua, en tiedä mikä toi. Erittäin tietynlaista energiaa tihkyy Eerikasta, mutta kyllä kikkaassa oli sitä enemmän jollain tavalla. Mutta toki en tuomitse. Mun mielestä toi oli hyvä show, että mä lähden siitä. Mutta jokainen saa olla mitä mieltä tykkää, eikä se sen kummallisempaa. Kausat pitäisi lenkille lähteä. No se Taimesen katiska on vielä kolumatta, jos olet käynyt väärällä katiskalla, niin sähän kerkeät sen käydä vielä tyhjentämässä. Ville mielestä toisena Nelli Matula. Joo,
Mulla on Pone Ämmä ja Jaakko Teppo ja toi Juhavat Vainio ja Reino Helismaa. Siinä on mun musiikki, millä mä oon pärjännyt. Riivalliset joka vuosi Euroviisut menee biisin kohdalta kummallisemmaksi ja show pitää olla pääosa. Joo, näinhän se. Mä just sanoin tuossa lähetyksen alussa, että jo 10-20 vuotta sitten oli vielä kappalepohjaista, mutta sitten se meni siihen showhun ja sillä pärjää, kappaleella ei pärjää enää. Tajusin myös, että Arja Saijonmaa on komea ilmestys, ääni vaan mennyt käheäksi. Mitä sä sanoisit Timelessi, jos Arja Saijonmaa olisi vetänyt tämän kappaleen? Miltä se tuntuisi? Arja Saijonmaa olisi vetänyt tämän Erika Wikmanin kappaleen. Siinä olisi ollut vähän uusia ulottuvuuksia sitten taas. Kaamsa täytyisi pilkitellä kengän pois, jos jäällä menee plus 10 kertaa perjantaina menisi kaatua. Tämän yhden mielestä pitäisi nimetä kommunistiviisuus. No en mä tiedä, onko kommunismi siellä läsnä. Ville mielestä Erika ei voita, vaan Nelli Matula. Joo, sen me näemme sitten. Itse en oikein osaa. Mä en ole kuunnellut tätä Nelli Matulaa ja en osaa sanoa. Enkä usko, että nyt lähden kuuntelemaan. Seuraavaksi keskityn jalkapalloon, mutta voi olla, että mä varmaan kuulee sen kappaleen jossain vaiheessa. Jostain tulee. Yleensä kun mä teen YouTubesta katon jotain, niin se ehdottaa aina jotain, niin mä silloin katon. En mä muuten jaksa kyllä etsiä. Tai Erika Wikmanin kappale mä kävin etsimässä, että kun kuulin, että hänellä oli, että onko mä nähnyt sen esityksen, mutta en ole nähnyt, niin sitten sain viestiä, että sun kannattaa se katsoa, niin mä kävin katsoa. Teeko, sä oot hyvä ukko runnari, seuraan aina sua, en suutu pänneistä, sun sisältö ratkaisi, tykkää vaan kuunnella sinua. Joo, pannit on aina ansaittu, eikä siinä sen kummallista. Taimissa en ole kuullut Erikan biisiä, mutta Arja olisi varmaan voittanut sitten Euroviisun. Kyllä sä Taimesi tänään joudut käydä katsoa tuon Erika Wikmanin. Mikä sen kappaleen nimi nyt oli? Saksankielinenhän se on. Ja sanokaa nyt joku, mikä sen kappaleen nimi on. Että Taimesi osaa googlettaa sen. Ville toivoi, että Nelli Matula voittaisi toisen siellä eri. Niin ich kommen, niin minä tulen. Oi, mä osaan saksaa sen verran. Aika kova muuten biisin nimi. Nainen laulaa, että minä tulen. Ja sitten se on vähissä vaatteissa. Siinä on kyllä jotain ideaa mun mielestä. Onhan se koirabiisi oli hurja. En ole sitä kyllä katsonut myöskin. Joo. Olisiko se nyt sillä tavalla, että voisiko se olla sillä tavalla, että toi Erika Wikman on saanut itselleen niin kuin jalansijaa siinä mielessä, se uskaltaa tehdä tuommoisen kappaleen. Eihän ihan jokainen lähde edes tekemään. Kyllä se vaatii tietynlaista rutiini, että tuommoisen lähtee yleensä tekemään. TK sä oot ansaittu, toisella nikillä on vain ihminen runnari. Kaikkihan me ollaan, minäkin olen. Vaikka ette uskokaan, niin kyllä minä olen ihminen. Ja sen takia nämä mun pannit, kun mä annan, mä en jaksa niitä oikein miettiä, koska mä olen vaan ihminen. Mä oon jäärä niin kuin toi Petri Hourula. En tiedä kumpi on pahempi, mutta en osaa sanoa sitä. Ja onko sillä merkitystä? Eihän se mikään kilpailu. Olisi se kiva, kun osaisi sillä tavalla olla joustava jokaisen. Mä en vaan osaa. Mä oon vaan semmoinen, kun mä välillä en jaksa vaan, niin mä en jaksa. Eli niin kuin, se on vähän sellainen juttu. Mä en osaa sitä muuten selittää. Se on semmoinen, kun joku jauhaa sama, niin mä en vaan jaksa, niin sitten mä pistän pois, kun mä en jaksa. Mä en osaa sitä sanoa, mistä se johtuu, mutta mä en vaan välillä jaksa. Goldman sanoi, että oliko runnari joskus itku kurkussa, kun oli työelämässä. No ei mulla itku ollut kurkussa, mutta kyllä joskus on vituttanut kyllä.
Mä muistan joskus, mä olin rakennustyömaalla ja oli semmoinen kostea kylmä ilma, pakkasta joku 7-8 astetta ja sitten joutui jotain rautoja kantaa ja muita, niin, ja liukasta oli ja muuta, niin kyllä mä mietin vaan, että eikö sitä Jumalalta ihminen mitään muuta tekemistä elämässään keksi. Ja suoraan sanoen vitutti, ja sitten kun pääsin sinne kahvihuoneeseen ja Airemin termari auki ja siitä otti kahvia ja söi voikkoleipää, niin olo parani, mutta sitten rupesi ottaa patti, että kohta taas tuonne ulos ja tuuli ja kylmä oli. Ja sitten kun kumartui vielä jossain kohdassa, niin housut sen verran valahti, niin tuulisi tuonne takapuolelle ja selkään, niin kyllä silloin vitutti, mutta ei siinä itku tullut kyllä, mutta vitutti se kuitenkin. En mä siellä kauan olemaan, sitten vitutti niin paljon, että mä otin lopputilin, mutta kyllä se oli hankalaa. Tuo rakennustyöt, kun nuorempana tuli, se oli niin helppoa, kun jossain oli rakennustyömaa, sinne vaan käveli, että onko apparihommia ja pääsi yleensä aina töihin ja niin edespäin. Se oli helppo mennä töihin ja sitten siellä tehtiin mitä pomo määrässä. Se oli omalla tavallaan niin kuin helppoa työtä siinä mielessä, mutta toisaalta se oli helvetin raskasta ja huonot työolosuhteet, joo. Mä en muista minkä vuotiaana mä tein viimeiset rakennushommat ja rupesin sitten autokuskiksi ja kaikkea muuta tekemään. Päivässä kuuntelin pätkän Ich komme-biisiä ja tuli Kikka mieleen äänestä. Joo, mä mietin samaa, että omalla tavalla Erika Wigman on tätä Kikka-kopio omalla tavalla. En tiedä, haluuko hän itse sitä vai miten on, mutta kyllä siinä selkeät merkit on ja eikä siinä mitään pahaa ole. En tiedä. Kuuntelin pätkän Ich komme, niin Rock Goldman, oliko paikka musta silloin? En ymmärrä, mikä kysymys toi on. Mitä toi kysymys tarkoittaa, en osaa sanoa. Oliko palkka musta silloin? Ai pimeä vai? Ei ollut, kyllä se ihan verokortilla oli. Ihan verokortilla tehtyä oli kyllä. Silloin kun mä olin Norjassa, niin silloin oli pimeässä töissä niin sanottu. Sieltä ei maksettu veroa. Eli Norjassa tuli oltua. Jos mä sanon niin kuin tässä Goldmani sulle, vaikka näin, että mä olen ollut Norjan pankilla töissä Oslossa, niin sä sanoisit heti, että valehtelet. Eikö varmaan näin? Mutta se pitää paikkaansa. Minä olen ollut Norjassa Oslon pankissa töissä aikoina. Tai Oslon pankilla, miten sen nyt haluan sanoa. Mutta emme mikään toki pankin johtaja ollut, mutta aika lähelle sitä. Eli se on ihan fakta. Ja siinä mielessä on vanhentuneet juttuja, että voi sanoa, että se oli verokortitonta hommaa. Kikka oli Tampereen Tesoman tyttöjä, joo. Mutta mä en tiedä siis, onko toi Erika Wigman myöskin Tampereelta. Mä katsoin jonkun sen Kikka-elokuvan, niin siinä oli sen poikaystävän kanssa Tesomajärvellä tutustunut. Mä oon itse käynyt useasti Tesomajärvellä kyllä ja ottanut aurinkoa siellä. Ja on tainnut jopa uida Tesomajärvessä, mutta he ovat siellä aikaisemmin tutustuneet toisensa. Mutta omalla tavalla onhan se, niin kun miettii tätä elämää, että itse on asunut niin kuin Pohjanmaalla ja sitten Norjassa asuin, kun oli vähän aikaa siellä töissä, mutta sitä nyt ei voi mainostaa. Mutta sitten Vantaalla, Helsingissä, Turussa ja Tampereella. Eikö siinä ole nyt niin kuin periaatteessa kaikki nämä keskeisimmät paikat käyty? Ja nuoruus tuli vietettyä Vantaa-Helsinki-akselilla, että siellä niin kuin kasvettiin nuoruudesta ulos. En tiedä, oliko hyvä vai huono asia, mutta näin kuitenkin tapahtui. Mutta Turussa asuin jo 4 vuotta. Eli Turku siinä mielessä on tuttu kyllä meikäläiselle.
Niin. Jollekin sä oli 4 vuotta Turussa, niin miettii, että Kakolassa istunut. En ole kyllä ollut Kakolassa. Taivaskin, tuliko tänään jostain potkumallevatsaa, mikä on illan suun? Joo, tänään tulee siis Premier Fantasy, tai Premier Liiga jatkuu ja Premier Fantasy-ottelut tulee tuossa muutama. 4 ottelua tulee tänään. 3 tulee samaan aikaan ja Cityn peli tulee 18.3. Mutta 4 alkaa noin muutamat pelit tuossa. Mietin, minkä mä katon noista. Et voi olla, että mä katon tuon Nottinghamin peli, jos se selostus on suomeksi. Eli välillähän noissa on siis kun tulee monta matsia samaan aikaan, jossa on ruotsalainen selostus. Toisaalta se on hyvä ja toisaalta vähän huono. TK kävi Intin Turussa muuten kusekkaan sinne päin. Onneksi ei Hiekkinen kasermia oli. Mun mielestä Turku oli ihan ok kaupunki. Ei mulle jäänyt mitään raumoja Turusta. Mun mielestä ne vanhemmat turkulaiset, ne oli melkein niin kuin vanhempia helsinkiläisiä, samanlaiset tarinat ja samanolosia, että kun molemmissa kaupungissa on asunut, niin vähän nähnyt tätä. Ja liikuntapaikat oli ok, että ei mulla kyllä jäänyt Turusta mitään niin kuin hampaankoloa. Ei ne turkulaiset ole niin vittumaisia kuin mitä täällä netissä sanotaan. Että ihan tavallaan samalla sipulliaisia on. Turun murrehan tietysti on vähän kauhea, mutta siihenkin tottuu. Mutta ei siis, Turun kaupunki on ihan jees ja ei ne turkulaisetkaan niin epämiellyttäviä. Kuitenkin 4 vuotta tuli asuttua, kyllä siinä näki kaiken. Samat kuviot ne on joka kaupungissa, en mä oikein nähnyt siinä mitään eroa. Kävitkö Killassa, kun Nummista oli poukinen? Mä en kyllä käynyt kapakoissa Turussa niin kun en mä siis käy kapakoissa ottaa alkoholia, mutta Nummiston kanssa olin kyllä tekemisissä ja käytiin jopa niiden siellä, se on linnan varastot, kun on siellä, missä niillä oli noin välineet, niin sielläkin tuli käyttöä. Kyllä Nummiston kanssa oltiin tekemisissä jonkun verran Turussa. Ei nyt kovin paljon, ei mitään sydänystäviä oltu, mutta jonkun verran olin tekemisissä. Ja Nummiston kanssa käytiin tosiaan siellä linnan varastossa Turussa. Tietää, missä se on. Taas olet joku ohittanut Premier Fantasyn kärki sieltä, onko Kirkkonummella vaivottu tiedon ja taidon sijasta arppapeliin. No sitä mä en tiedä, minne Kirkkonummella on taivuttu, mutta mulla oli tavoitetaimisia, että vuodenvaihteeseen 5. ja yllätys, mä olin 5. Tällä hetkellä taidaa olla 6, mutta se oikeenee tänään, kun tuo Hollandi tekee 2 maalia, niin se oikeenee siitä. Mutta katsotaan nyt, missä on Kirkkonummen joukkue. Sehän näkyy kohta tästä. Mutta tavoite oli vuoden loppuun 5 joukkueen ja tavoite on saavutettu. Nyt ei uskalla sanoa tavoitetta, kun nyt on mennyt pari kierrosta vähän, tai 1 kierros huonosti ja nyt menee taas. Jos se, tai kun huolella. 6. on tällä hetkellä ja suunta ylöspäin. Katja on 4. Timelesi. Ja Jalle tietysti meikäläisen takana kuikkii tuossa heti. Ja sitten siellä on Kuuko on 10. Ja Kuukokin nousussa. Missä ystävämme Eemeli on muuten? 11. on Eemeli. Eemelikin pientä nousua ollut tuossa.
Mutta Katjaan olisi eroa. Välillä oli 30 vähän päälle, nyt on 67, ai saatana, 72 pistettä olisi Katjaa. Se on paljon, mutta tänään mä otan pisteitä. Katsotaan, onko Katjalla. Ei ole Haalandin kentällisessä. Joo. Mä en tiedä, mistä se on saanut noin saatanasti pisteitä. Täh. No. Joo, Katja on hyvä pelaaja kyllä, ei sitä voi muuta. Eetun paskaa mä oon tavoittanut. Se meni mun ohi, se oli jäljessä. Eetulla ei tänään on siinä Woodi ja Palmeri ja Guardiol. Ai, jos Palmeri on poissa, niin Mateetta tulee kentälle ja 13 pistettä. Eetukin on hyvin vetetty menellä. Mutta tämän päivän pelit ratkaisee. Mulla on 3 sekaspelissä on jokaisessa yksi pelaaja ja sitten mulla on se Haalandi 18.30. Että kyllä tässä uskoa on vielä. Kiva peli toi on kyllä tuo Premier Fantasy. Se on oikeastaan tuo vähän semmoista Mutta joo, ei kai tästä kummempaa. 2,5 tuntia sunnuntaipäivän ratoksia. Mä lähden tosiaan valmistautumaan tuohon jalkapallopeliin, otan tuosta hyvät asemat ja pistän pelit alkuunsa ja katselen vähän noita pelistudioa tuossa ensin ja niin edespäin. Ja Mutta hei, nauttikaa sunnuntaista ja muuta. Ja kiitos kun olette paikalla ja kiitos asiallisesta keskustelusta. Ei kai tässä muuta. Palataan taas asiaan, kun on sen aika. Ja vaikka asiaa olisikaan. Ja muistakaa ne yläpeukut.